Again. Live again. Kirkko Nummelta palaa. Vi du puste tryck te button. Vuoden 2016 Arvio podcast, live. Paras podcast voittaja. Pakko tosta podcast Kalea Valde. Täällä taas. Voitettiin. Mitä sä oot mieltä siitä? Se oli muuten niinku kiitos. Mä oon sitä mieltä, että kiitos. Saatiin kolmannes kaikista äänestä. Kiitos ihan vitusti kaikille ihmisille. Anteeksi, sano vittu. Sano uudestaan vittu. Anteeksi, vittu. Vittu, kyllä, anteeksi. Suvereenisti vietiin ja tota... Kyllä, oho, se oli tiukka. Se oli aika tiukka. Treenatut pakarat, niin kyllä, se kuulostaa on erilaiselta. Aivan, joo, ne on vähän, no, tulee vähän ilmatiivistä, niin, kyllä, tulee kyllä hiukan korkeammalla oktaavilla. Sieltä tuuva se oli... Sieltä tulee kyllä vähän niin kuin ääntäkin mukana. Joo, todellakin voitettiin. Kiitos siitä. Ihanaa ihmiset, ihanaa. Leijonat voittaa aina. Eikö se näin jotenkin mennä? Kyllä, ja sitten jos joku haluaa tietää, mitä siitä saatiin, niin saatiin kummakin tota... Miljoona cashia. Maailman ympärysmatka. Joo, maailman ympärysmatka tuli ja pari Lamborghinia. Ja ei ollut, kun niissä on mikrovuoreksi. Otin se punaisen. Anteeksi, että tässä nyt sitten saattaa kuulua määrimisen ääniä. Minä syön kaurapuuroa ja Arlan vanilja, jogurttia, rasvatonta. Olen juurutellut reeniltä ja tunnen, kuinka lihakseni kasvavat. Maikki. Kerro. Tuleeko sinulle finnejä? Tulee. Miksi sinulle tulee finnejä, vaikka olet 42? Siis mitä? Niin. Vitusta, kun mä tiedän. Mutta eihän... Eihän enää tämän ikäisille ihmisille pitäisi tulla enää finnejä. Eikö se ole teinivuosien kirouksia? Se on ihan ruokavalio tota, riippuvaista, kyllä. Tuleeko sulle, jos syöt hirveästi rasvasta ruokaa, niin tuleeko finnejä? Mä en tiedä, mistä se tulee, mutta kyllä siis mä aika stabiili ruokavalio on, mutta kyllä se niinku joskus sitä valitettavasti tulee. Mä en oikein tykkää niistä. Kuka niistä nyt tykkäisi? Kuka niitä nyt menee näyttelemään esittelemään? Kato, mulla on finni. Sitten määrätyt lääkkeet voi tehdä sitä niin. Okei, niitä vältellä. Mihin sulla turskahtaa sit, kun turskahtaa? Forkkuihin. Forkkuihin? Forkkuihin ja hauksine. Ei selkään eikä kasvoihin eikä. Paitsi tuossa poskessa on ollut yksi, mä en tiedä mitä vittu se tekee siinä. Arvaappa mihin mulla tullaan. Ihan aina penikseen varmaan. Ei tule. Nenään. No se on aika ilkeä. Joo, ja joo. Siis niinku aina nenään ja sit mitä niinku huippumpaan kohtaan. Se on vittumaista ja vähän häveliästä. No, se olisi tullut kauhean nöli tuossa keskellä nokkaan. On, ja koko klyyvara on ihan punainen. Ja varsinkin kun hikoilee salilla, niin klyyvara on ihan punainen. Klyvarson? Kyllä, se ei ole kivaa. Enkä mä muutenkaan. Finnit on hirveitä. En nyt välitä naisella, että on vähän on finnejä siellä, tai mitä sitten, mutta siis vituttaa. Naisille ei sovi ollenkaan. Hei, hienot naiset, ne ei piereskele, ne ei kakkaa, ja niille ei ole finnejä. Ja niille ei karvoja kasva missään. No hienot naiset on tällaiset. Elikään feikit naiset. Ei kun hienot naiset. Feikit naiset. Ei kun hienot naiset. Feikit naiset. Mikä on tärkein parisuhteen alun tärkein tapahtuma? Penetraatio. Ensimmäinen pieru. Ai se on tärkein tapahtuma sun mielestä, kun kaksi it's rakasta not, ihmistä löytävät it's, toisensa. Ja... It's not the first kiss, it's the first fart. First fart, not the fuck. Joo, fuck. Tää on vitu fakta. Mä olisin vaan sanonut kuule kuitenkin, että se on ensimmäinen penetraatio. Se on niin tavallista. Ei oo. Jos se ensimmäinen penetraatio tuntuu lurpahtavalta, tai se haisee pahalle, tai se on jokseenkin liian eksoottinen, niin ei tuu onnistuu. Sen täytyy olla napakka, hyvä, ihana. Mua. Jaa, mutta noin sun naiset, jotka ei piereskele ja paskana, ne on feikkejä. Toivottavasti kärsitte ihan vitusti, jos ootte semmoinen. Ei. En mäkään ehdoin tahden farttaille, tiedäksä, niin kuin himassa silleen vähän. En. Kyllä mä niin kuin aika sivistyneesti on kotona. No ei se tarvitse naamalle, onhan se luonnollista. On se nyt luonnollista, mutta en mä nyt, jos mä pystyn sen silleen, niin kuin tiedäksä, niin kyllä mä sen päästän silleen. En mä väännä sitä hampaatirves ulos. Ja katso naiselle niin, että kato Niina, eikö ollut hieno ääni? Mä voin piereskellä aakkoset sulle. Ei siis varmaan numeroa tarvitse tehdä, mutta tuommoinen, että niinku pidätellään, niin on pitu hieno. Sä oot ilmeisesti kokenut tällaisen. Oot sä kokenut parisuhteessa tällaisen, että sä on, se joudut pidättelemään pierroja. Sä on se vähän piereskellä. Niinkö? Ja tota, sit kun asia on kuitenkin ihan naurettava, niin miksi sä tehdä huumori sitten? Niin. Mutta onko sulla ollut sellainen parisuhde? No, on. Okei, eli sä oot joutunut. Ei ole kiva. Ei ollut kiva. Ei ole kiva. Mites sit, kun sä menit kakalle?
No kai myös sanotaan paskalle saatana. Mutta kun se et kuulu se ääni, niin... No eihän sekään ole kiva sitten silloin, jos tämmöinen... Ei, niin. Kauhean plumpsis. No, eikö, niin, eikö se ole sitten vielä pahempi kuin tämä pyrstöyskä? Haluatko kuulla jo yhden salaisuuden? No kerropa. Tämä on salaisuus vaan meidän kahden kesken. No kukaan ei ole, mä en kerro kellekään. No hyvä. Kerro. Kun minä menen kakalle, minä laitan vesihanan päälle. Siis aina? Aina. Aha. Tämä johtuu kasvatuksestani. Minä taas vetoan tähän mannelaisuuteen. No miten, miksi siellä pitää vesihanan päälle? Kaikki vessa-asiat, kaikki ruumiin, kaikki mikä... kohdistuu ruumiiseen jollain tavalla, tai alapäähän, tai perseeseen, tai munaan, tai ihan mihin alastumuuteen, on kaikki tabuja. No pistätkö sä hanan päälle, kun sä laukeet? En, mutta kun joskus aikoinaan hyvin nuorena, kuuntele, tää kuulostaa todella hassulta varmasti sun korvissa. Hyvin nuorena, silloin kun mä olin noin 13-vuotias, niin mä lakkasin käymässä kotona vessassa. Noin 13-14-vuotias mä en enää käynyt kakalla tai vessassa kotona. Jumala, miten vaikeaa elämää. Älä muuta sano. Ja sit jos joskus oli niin paha juttu, että piti mennä väkisin, että hätä meinasi tulla housuun, niin oli pakko laittaa hana päälle, koska ettei kuulu sitä ääniä. Ne niin kuin tavallaan, ne ei mukamassa tajua, mitä mä teen siellä. Oli mukamassa pesämässä käsiä tai jotain. No, täytyy sanoa, että aika outoa ja varmaan aika ahdistavaakin. Oli. Kuvittele tilanne. Mä olin 17 kun mä lähdin kotota. Kuvittele tilanne. Mä olin 16 vuotta, ihan mieletön kusihätä, kun sä heräät aamulla. Ja sä et voi mennä sinne himavessaan, vaan sä suihkaset sinne alakerran saunavessaan, päästään aamukuset. Kiemurtelet siinä ensin sen aikaa, että sä oot vaatteet päälle ja vittu, niin kun pääset niin kun vittu silkkitakki päälle ja sit menoksi. Olisitko itse vetänyt saman rumban läpi? En. Minä vedin. Siksi... Minä olen hieman erilainen sinun mielestäsi kuin kaikki muut kohtaamasi henkilöt. No mutta eikö niin kuin tämmöinen asia on helvetin helppo niin kuin oppia uudestaan ihan normaaliksi? Ei. Tiedätkö, kun sut on vittu työnnetty vinoon, kasvatettu käyrään tällaiseen niin kuin korkkiruuvimenetelmään. Joo. Et sä vaan niin kuin saa rikottua sitä niin kuin kaavaa ihan helposti. No. Mä olen pahoillinen, mutta minä olen tällainen. Hyväksy minut tällaisena. Pistääkö sun... nainen sitten hanan päälle kanssa, kun hän käy? Ei, koska hän on normaali. Minä olen epätavallinen. No mutta miten sä sitten reagoit, eikö se ole sitten niin kuin paheksutko sä sitten, että hän ei pistä? En millään no, tavalla. Tämä koskettaa vain niin no, vanhempia itseasi? Ihmisiä, kun oli kotona, siellä oli minun vanhempani. Niin, mutta sä nykyäänkin pistät sen hanan edelleen päälle, niin paheksutko sä sitten omaa paskomista? Eikö se on tapa? Mä en tiedä, se on vaan... No se... mutta jos sun emänällä on sama tapa, anteeksi, sun on emäntä. Emakko. Joo, mutta sä oot sanonut emänäksi sitä niin monta kertaa, niin sulla on emäntä muilla tyttöystä. Okei, jatka vaan. Älä takerru pikkuasioihin. Joo, niin jos sun emäntä ei laita hanaa päälle, ja sä et pahoita mieltäsi siitä, niin miksi sä pistät itse hanan päälle? Se on tapa. Mä en tiedä, miksi. Mutta eikö teitä tavoista ole helppo päästä eroon? Periaatteessa. Joo, se menee silleen, että kun mä menen vessaan, vedän housut kinttuun, mä vedän vesihanan päälle. No eli ei. Mun pitäisi ihan ajatella se, että hei, nyt mä laitan vesihanan päälle. Aletaanko tekemään semmoisia pikkusia juttuja, että esimerkiksi täällä podcastissa sä käyt kusella koko ajan. Mä tuun vaikka tuolla metrin lähemmäs vessaan, ja sä ilman hanaa kuset siellä. Loppujen lopuksi on niin, että me pidetään podcastia tossa, ja tuossa on pottaa se kuset samaan aikaan kuin tehdä. Sitten ei ole mitään ongelmaa näin kotona. Mä oon hyvin häveliäs näitä vessatoimituksia kohtaan. Aika ironista, että sä käyt niinku puolen tunnin välein. Sinänsä joo, kyllä. Sinänsä joo, mutta siihenhän on kaikkien tietämä syy. on Jumala sinua lyönyt julmalla. Älä muuta julmalla sano. Tavalla. Ei ole aina helppoa olla minä. Pistetään kaveri kusemaan 30 minuutin välein ja se ahdistaa sitä ihan helvetisti. Koetapa löytää välillä positiivisia ajatuksia minun maailmastani. No kyllä, mä löydän paljonkin niitä. Anna tulla vaan. Sinä rakastat tyttöystäväsi suunnattomasti. Se ei mitenkään vaikuta tähän kusemisen. Sä sanoit, että sun maailmasta pitää etsiä positiivisia. Joo, kyllä. Minä rakastan omaa naisystävää. Hän ei ole millään lailla enää tyttöystävä. Hän on naisystävä isolla N:llä. Ja minä rakastan häntä. Rakkaus on äärimmäisen hieno asia, jos se on syvä. Se on ihana asia. Mä en ennen tätä parisuhdetta sanonut oikeastaan ikinä ihana, mutta tämä nainen on tyrkyttänyt mun sanavarastoon tämän sanan ihana. Se ei jotenkin tunnu kovin miesmäiseltä, kun karvainen karbaasi mies sanoo ihana. Se on vähän... No kun hän sanoo ihku. I-A. Okei, en sano ihku. Päivän polttavat puheenaiheet on... Mitkä se on? Mä en tiedä. Ei se mitään, mutta ihan hetken sivutaan politiikkaa.
No sivutaan nyt sitten vaikka... Juha Sipilä. Sille buuattiin siellä uuden vuoden yössä. Olit joo, jollain mitään merkitys varmaan. Olit sä katsomassa? En, mä olin kotona yksinäni. Olisitko ollut buuamassa? Mä olisin heittänyt bananaista apina. Eli siis sä dikkaa sen ajamasta politiikasta? Se on ihan ääliä kuin äijä. Okei, se on ihan perheellisestä. Joo, aivan siis puoskari. Puoskari? Joo. Se on Suomen pääministeri. No se on Urpo, kunhan ennemmin ollut kusipäitsiä pääministeriä. Se on kaiken näköistä huuhaa tyyppiä ollut. Niin kuin, ei tämä Suomen politiikka, tämä on niin kuin aivan toivoton touhu. Se oli kieltämättä aika naurattavaa se. Nyt toi fucking vanilja, se tulee väärästä päästä pihalle. Mistä päästä? Se tulee tätä yläpäästä. Älä oksena sitä siihen. En oksena. Joo, menee hyvät makrot hukkaan, joo. Kosteita röyhkäisyjä. Meillä on kovasti sanottu tästä meidän podcastista, että me ei saatais hirveästi puhua pippelijuttuja, koska ne on niin nähty ja kuultu. No ei, me on vielä puhuttu yhtä kikkeliä. Ei, mutta mä vaan sanoin tähän kohtaan, että nyt meinas vähän pulpahtaa, niin mä tökkäsin vähän alaspäin sitä. Että... No sinähän se aina et aiheeseen viet, niin tota ei, mulla on mitään agendaa ollut puhua kikkeleistä, mutta sinähän niistä puhut. On se hassu, miten se on omasta mielestäni hieman kiellettyä, mutta silti niin kiehtovaa. Kaikki tällainen häpyasia. No, sua varmaan kiehtoo kikkeleistä puhuminen, mua ei yhtä. Ei kikkeleistä, vaan kaikki niin kuin naisen ja miehen alapääasiat ja niiden no yhteen laittaminen. En mä tiedä, tarviiko meidän puhua niistä alapääasioista suoraan, puhutaan naisista ja miehistä. Sitten vähän päästä, kun sanoo, että se on niin kuultu ja nähty. Niin se voi olla. Niin kyllä. Mitä me voidaan sanoa periaatteessa, että sitä ei olisi kuultu ja nähty? Sepä se. Ollaan hiljaa, eli tehdä podcasti, se on hei, kaikista paras. Niin. Laitapa sinne sun, mikä se olikaan se sun... Otetaanko kueta? Ei kun snaps. Niin, otetaanko kueta snapin kautta? Tuli niin hieno slange, että mä en talun... Otetaanko kueta snapin kautta? Gue. Mitä se tarkoittaa? Question and answers. Joo, question and answers. Hei, turpa kiinni siellä. En mä sanonut mitään. Guetaa nyt. Pakkotoista podcast Allun kanssa täällä. Kysymyksiä. Ollaan. Kysymyksiä tulemaan nyt. PT Vatanen. Mitäs Vatasesta? Hieno PT Vatanen aloittaa Jari Leskisen tekemän dietin nyt pikkuhiljaa. No, hyvä. Se oli laittanut tonne Instagramiin. Mä en ole nähnyt sitä kaveria dietillä ollenkaan, mutta se on hurjan kokonen ukko. Se no, sanoi, että se saiko kuoria niin kuin tota kaksinumeroiseen painolukemaan. No, se on vähän pakkokin. Miten niin? Miten niin pakko? Se pakko kireä meinaa olla, niin pakko se on. Hei, lähdetkö ensi viikon perjantaina mun kanssa legionalle treenaamaan? Mä en ole ikinä ollut legionalla. Lähdetkö ensi viikon perjantaina mun kanssa legionalle treenaamaan? Mun pitäisi iskeä puhelin eteeni, mutta mä en nyt ruveta tästä katsoa kalenteria, mutta se on mahdollista. Jos vaan aikataulu sopii, niin suosii, niin kyllä, lähden. Joo, katso sitten ja palaat minulle, jos lähdet, niin mennään käymään. Mitäs me olisimme siellä tekemässä? Me katsotaan sitten, mikä meidän kierto on, mutta tehdään kovaa. Nopea aluevaltaus tähän. Me ollaan vedetty tosi monta reiniä tässä pienen ajan sisällä. Kuinka hyvin mä oon pärjännyt? Sinä? Minä? Et, no kuinka monta reenikaveri sulla on ollut mun kanssa mukana siellä? Puhuttiin kahdesta meistä kahdesta. Ollaanpa sen näsäviisaa. Allu pääs heittää tikkula silmään. Monsieur! Monsieur! Joo, saa niinku selittää. Ala hyvä. Okei. Okay. Sanotaan nyt tämmöset niinku positiiviset asiat ekana. Positiiviset asiat on joo, hyvä sanoa ekana. Sä olet reipas, sä et kiti sen vastaan, sä et rupea soveltaa mitään omaa. Sä teet sen, mitä käsketään ja vähän sut pystyy viemään ylittäjä antamaan sulle kunnolla jallajallaa siinä treenissä. Jallajallaa. Joo. Ja sä et todellakaan, niin kun, sä et selitä millään vammoilla mitään, sä et selitä, että polviin sattuu, ei pysty tekemään rintaa, ei ota tätä vastaan, koska sä tiedät nyt jo, että mulla on aina siihen joku vaihtoehto. Joten sillä ei pääse niin kuin kusi lurahtaa housuista pois. Aika paljon positiivista. No hyviä, se on hyviä, että sä pystyt kuitenkin nyt, vaikka sä et edelläkään ymmärrä vielä, että minä pystyn venymään tosi hyvin, että ei sun kannata mun aikataulusta huolehtia. Se silti niin kuin hirveästi mun huolit mun aikatauluja, että eikä mitään häiritse sinua, se on no, ihan positiivinen asia, mutta paljon kohtelias. Negatiiviset asiat, mitkä on täysin korjattavia kaikki, mitkä me juuri panostetaan, on huonot toistotekniikat, liikaa semmoista voimaryskäämistä. Vaikka mennään pieniin painoihin, niin se voimaryskääminen tulee läpi sieltä. Siihen no, niin me panostetaan nyt erittäin tehokkaasti selkäreini. Tulee selkäklinikka sulle kokonaan vallan. Selkäklinikka? Kyllä. Laitatko alkoisen tohtorin takin päälle? Laitan tohtorin takin. Kyllä, stetoskooppi, joo. Ja sitten hetkinen, tämä toistui nyt täysin oikein. Sondit latseihin kiinni lähdetään. Analysoidaan vaattana oskilloskoopilla niitä sitten. Niin toistotekniikat on siis niin kuin suoraan sanottuna aika syvältä, mutta ne saadaan korjattua treenitreeniltä paremmaksi.
Sä huudat helvetisti reenissä ja se nyt sille ei voida yhtään mitään. Mä oon opettanut sulle sitä hapen. Kuitenkin sanot tohon, että sille ei voida enää mitään. No ei sinne oikein hirveästi voi, kun sä oot se pitkä aika, että sä opit sen hapenkäytön käyttämään oikein. Mutta kuka tahansa huutaisi semmoiset edes, mitä jalolle tehdään, niin en mä siitä rupea. Eli tää kyllä vähän tonne positiivisuuden puolelle. Joo, sillä että kuitenkin verit niin kovaa. Mutta tämmöistä aihio, mikä tässä on, niin on erittäin lupaavaa. Ei ole mitään semmoista. Oho. Sä uskot, mitä mä sanon. Ja mä oon semmonen järjenääni ollut tässä nyt näissä muissakin asioissa. Ja sä et nyt sen enempää, sä oot opettanut sen ressaamisen jo. Sä vähän niin kuin uskot, että nyt homma menee oikeaan suuntaan, että tätä kun tehdään, niin saadaan tulosta. Joo. Sä et ole hinaa vastaan yhtään mitään, mikä on ärsyttävää. Ärsyttävää auttaa ilmaiseksi jotakin kaveria, joka rupeaa vittu takaisin vänkäämään. No, jos hieman saan laittaa realistista kuvaa kuitenkin tähän pilvireunoille, mitä tässä nyt oli hattaraa ja se niin positiivista, että niin olenhan minä sanonut sinulle liikkuvuudestani, mikä on kysymysmerkki vielä sinulle. Sinä et ole mielestäni tajunnut, että minä en ole niin liikkuva kuin sinä. Ja kyynärvarteni kauniit ovatkin, mutta ne ei taivu suoraksi. Ei sillä ole mitään väliä. Ei, mutta ne on sellaisia pointteja, mitkä ehkä vielä jossain reenissä tulee. Esimerkiksi, kun meillä on ojentajia, me ei olla niin kuin silleen, että sä oot seurannut vierestä. Viimeis, kun tehtiin ojentajia, niin me tehtiin vuorotelle ja sä oot kattonut. Ei. Kun mä rutistan käden suoraksi, niin se jää vajaaksi. Se jää, ei siinä mitään väliä, se supistuu maksimaalisesti kuitenkin. Se voi supistua maksimaalisesti. Kyllä se tarpeeksi, ei Peterikään pystynyt ikinä, sillä oli vamma siellä. Onko siinä sama juttu? Sillä oli mennyt rikki se aikaisemmin, se oli aiheutti kipua, suunnatonta kipua. Ja silläkin se kivuisi, että oli tosi korkealla, niin mä uskon, että se varmasti sattuu. Niin älä sä tuosta ojentajasta huoli, siinä se ei ole. Se on kärpäsen paska tässä hommassa. Koko projektissa. Sillä ei mitään vitun merkitystä. Me saadaan täyspainoista treenit tehtyä ojentajalle joka tapauksessa. Nyt siellä on luurien ja kaiuttimien toisessa päässä teitä ihania ihmisiä paljon. Ja nyt kun te olette nähnyt kuinka paljon Maikki laittaa efforttia tähän kaikkeen. Mä haluan tässä ihan, mä oon Maikillekin tämän sanonut ihan privatisti, mutta mä haluan sanoa tämän niin kuin kaikille julkisesti. Minä kiitän ja kumarran Maikkia tästä kaikesta erittäin paljon, mutta siltikään mä en halua olla millään tavalla vastuussa Maikille siitä, että jos käy jotain ja mä en sinne lavalle pääsekään, joku yksityiselämän asia tai loukkaantuminen tai mikä tahansa muu, niin mä en halua ottaa missään nimessä stressiä siitä, että joku olisi niin isolla kädellä, kun sä oot tässä koko hommassa takana, että mä olisin niinku velvollinen jollain tavalla. Sen takia mä en ole ottanut niinku suoraan sanoisesti valmentajaa itselleen. Onko joku sanonut tästä, koska mä en ymmärrä, mitä sä toi höpötät. Tästä on ollut puhetta edellä mainitsemattomaan. Mä höpötät siitä asiasta, kun en minä sanonut sitä. Ei, mutta kuitenkin mä haluan, että ihmiset ymmärtää tän, että niinku minä kiitän ja kumaran. Mä oon tosi kiitollinen siitä, että sä oot näin isolla kädellä mukana tässä hommassa, mutta siltikin minulla on oma vapauteni. Niin pitäisikö se olla lukematta sitä paskaläivää, se aiheuttaa tommosia. No siellä on topikki minusta ja mä no, vastailen sinne. No älä kirjoita sinne, kun se mä näkee paskaa tulla. No, mitä vittu aiheuttaa tommosia? On siellä asiallisiakin kysymyksiä. Niin 200. Nyt tulee kysymys täältä. Ole hyvä. Kintsu 01. No ei vastata. Millä safkalla saa sen massan kasvamaan? Heippa. Ei vastata tommosia ollenkaan. On tyhmä kysymys. Millä massoilla? Millä safkalla saa massat kasvamaan. Ei unohda. Syöt ruokaa. McDonald's on aika. Ere Kettunen kysyy. Jere vai Ere? Ei kysy mitään. Ere Kettunen pisti vaan semmoisen. On tässä Snapissa ärsyttävä juttu se, että jotkut laittaa kaikille kaverilistalla oleville viestin, joka ei liity vittu mihinkään. Mä en ole Snapissa. Ollaan kaljalla. Ärsyttävä. Ormara. Mä tunnen Jere Kettunen. Noniin. Se on mun luokalta. Jos haluaa voimaa penkkipunnerukseen plus massaa rintaan, niin onko hyvä yhdistelmä tehdä lyhyitä sarjoja penkissä sen jälkeen loput rintaliikkeet pumpaten pitkää sarjaa? Minä teen juuri näin. Joo, ja minun mielipide on sama myös. Eli penkki tähdätään silloin voimapainotteisesti, voimaprogressioon alle 10 sarjoilla reippaasti, ja loppureeni tehdään kehorakennustyylillä. Erittäin hyvä kompo ja takaa aivan varmasti lihasmassan kehityksen plus voimat. Mutta tässä on problema. Jos sä teet todella niin kuin oikeasti kehorakennusmielessä sen pumppaamisen, niin se alkaa syödä hermostoa ja palautumista, mikä sitten taas
vie voimaa puolelta. Eli sä et voi tehdä tätä kumpaakin niin kuin oikeasti silleen satalasissa. Jonka mä joudut jommasta kummasta vähän luopua. Jonka mä jostain syystä todistin täysin vääräksi itse omalla kohdalla. Mä vedin ihan sairaata pudotussarjoja. Joo. 200 pudotussarjoja, 180 pudotussarjoja, pyramidei, triploi. Tuonko peilin tuohon eteen nyt ja katsotaan sun rintaa, mitä ei, se kun se mitä mä tein ja mitä mun voimille tapahtui. Ei, mutta siis jossain vaiheessa tulee se, että sä et ole palautunut jommasta kummasta treenistä ja tapahtuu, tulee stoppi. Ja se tulee loukkaantuminen, se tulee voimantuoton loppumisena tai lihaksen niin kuin kehittämisen loppuna tai niin kuin näin. Sä et voi tehdä satalasis jompaa kumpaa. Ei niin, mutta sä voit rikkoa itse porausteleenäkin. Mä tarkoitan sitä, että se ei todellakaan poissulje voimankehitys, jos sä teet hermostorasittavaa. Ei se poissulje, niin. Mutta se tekee, jos me mennään äärimmäisiin niin kuin limiteille jommassa se, kummassa se, haetaan sitä limittiä, niin se alkaa syömään jommasta kummasta. Se pätee kaikissa lihaksissa. Puhuttiin punnertamista, mikä on tosi herkkä voima. Voimaliike, penkkipunnerus, se ei ole ihan simppele, että me vetää maasta, niin mitä enemmän vedät, se enemmän vedät. Totta. Penkki ei ole ihan sama, mutta rinnan reenaaminen, niin erittäin hyvä idea on käyttää penkkipunnerusta massaliikkeenä, raakana, isomman kuorman massaliikkeenä ja tehdä se loppureeni sitten hyvin kehonrakennuspainotteisesti supistuksilla, vipukoneilla, supereilla, triploilla, pudotussarjoilla, mutta penkki pitää ihan suorissa sarjoissa isommilla kuormilla, se on ihan järkevä. Penkki on ehkä herkin kaikista, jos sanotaan voimannostoliikkeistä, kaikkeen muuttuviin tekijöihin. Esimerkiksi jos tiputetaan hieman painoa, niin penkkipunnerus kärsii heti, kun taas voit kyyketä aika isojakin romuja, vaikka tiputat hieman painoa tai vetää isoja rautoja. Penkkipunnerus kärsii hyvin, ainakin itselläni olen huomannut tämän. Tosin minähän olin superlapsi, joka tein alle 90 kiloisena 230 kiloa. Lopetin itseni kehumisen tähän. Piste. Noni. Pling, pling. Kuiva suu odottaa kysymystä. Ei ole kysymyksiä nyt, joten me odotan itse keksimään aiheeseen. Ahaa, ei tullutkaan kysymyksiä. Se bling, bling olikin sitten mistä? Tämä oli kysymys. Yksi tyttö. Aha, ei siitä sitten. Ei siitä enempää. Hei. Minä lähden lastuttamaan Audiani. Mulla oli idea ennen kuin mä tulin tähän. Dieseli lastuu. Ennen kuin mä tulin tähän, niin mulla oli sellainen syntinen idea, että me oltaisiin menty kummatkin. Ensin sinä olisit hypännyt minun autooni, oltaisiin kehä kolmosen varrelta lähdetty kiittyä 0-100, sä olisit kuvannut sen. Sitten me oltaisiin tehty sama toistepäin. Me oltaisiin nähty meidän autojen ero. Vaikka meillä on samat olosuhteet, liukasta on, I know. Me oltais saatu kuitenkin joku verrokki aika. Ja sit me oltais voitu sen lastutuksen jälkeen tehdä tuo sama. Joo, mut ehkä ei ihan hirveen terveellistä ole huolittaa. Ei olekaan, mä sanoin, että tää oli hullun syntinen idea. Tuolla on tosi helvetin liukasta. No mut hullun syntinen idea. Joo. Mä verin kyllä tänään luistoista pois päättua keskustassa. Keskustassa. Joo, ja se on lähellä muita autoja. Se on aika HC, kun se perällä heittää. Mulla oli sen tää ideana niinku tyhjä kehä kolmonen. No joo, mut ei hölmöillä nyt. Pysytään lestissä. Pysytään siinä. Ei ole kummatkaan rattimiehiä, niin parempi näin. Niin. Pysytään niinku ihan tästä meidän, jaha, semmonen kuin Lyllykkä. Lyllykkä, aika. Lyllykka. Lyllykka. Hän kysyy, mikä oli parasta teidän vuodessa 2016, entä huonointa? Sanoppa sinä ensiksi. Parasta viime vuodessa. Mulla ei ollut kovinkaan radikaaleja asioita. Jos mä siirryin 2016 kehorakentamiseen, se ei ole kyllä parasta ollut mun elämässä. Jos mä olisin saanut, tai niin kuin tuossa vuodessa, jos mä olisin saanut punnertaa vielä, se olisi ollut paljon parempi juttu. Tämä on aika paha. Ainakin erikoisin asia ja sellainen niin kuin oikeasti hyvä asia. Mä oon tutustunut suhun henkilökohtaisesti. Tää oli nyt aika tällainen pilvireunus taas, tällainen pumpuli juttu. Se oli aika hieno juttu. Mä oon saanut susta ihan vitusti hyötyä. Mä oon saanut kuuluisuutta, mä oon saanut nostetta uralleni ja hirveän paljon neuvoja ja varmasti hyviä treenejä. Ja se on ollut aika hyvä juttu. Paskin asia oli mun ennakkoverojen nostaminen tammikuussa. Se oli paskin. Oliko liikaa? Nostit niitä itse vai? Ei kun toi kirjan pitää sanoa, että pitää nostaa noita ennakkoveroja ja muuten tulee mätkyjä ja nostettiin niitä huomattavasti. Mutta nyt kävi sitten niin iloisesti, että tosiaan jäätiin tämä vuosi vähän yli 3 000 plussalle. No sä saat sitä ensi vuonna takaisin. Joo, mutta kuitenkin se oli paska juttu maksella. No. Mulla oli hyvä juttu se, että mä opin ihmisenä itsestäni
ihan enemmän kuin koko elämäni aikana, yhdessä vuodessa. Mä ajattelin 42 vuotta kuitenkin, ja, no, ja nyt vasta sitten tavallaan avasi silmänsä ja opin. Kyllä, opin. Kova korvainen opin, nulikka. Opin todella paljon itsestäni. Tulin paremmaksi ihmiseksi viime vuoden aikana todella paljon. Todella paljon. Huonoin juttu varmaan olisi se rintaloukkaantuminen, kyllä tässä nyt pitää sanoa. No joka ei, asettu niin ihan loppuun. Sulla ei ollut niin paha se rintaloukkaantuminen, että se olisi pysynyt. Ei sulla hirveän isoja niin kuin vastoinkäymisiä olisi viime vuonna käymässä tuo rintaloukkaantunut. Sä parannitkin siitä todella nopeasti. Joo, mutta se kuitenkin aihe, se jäi päällimmäisenä mieleen semmoisena. Mä en voi tätä toista keissiä ottaa siihen, koska se tuntuu nyt niin kuin kuitenkin mulle ihan hyvältä idealta. Okay. Että se kävi sitten loppujen lopuksi mulle hyvin siinä kuitenkin, että mä nyt... Ei, kun lähdet tähän kohtaan hyvä pistää piste niin tuosta asiasta. Mutta ehkä se kaikista niin kuin paskin oli se kyllä se rintaloukkaantuminen. Kyllä mä otan sen huonoimmaksi viime vuoden asiaksi. Uskotko, että pystyt vielä vuoden päästä katsomaan sen rintaloukkaantumisvideon ja vähän... hymähdellä sen päälle. Mä oon kattonut sen kyllä, mutta se on äärimmäisen vaikea katsoa se, missä se menee. Se on se ilkeä katto. On ihan varmastikin. Mulla on joku aikoinaan rintavenähdysvideo. Ja se on vaan niin kuin sellainen venähdys, mistä tuli pieni verenpurkautuma. Ja mä oon kattonut sen kerran ja se on tapahtunut vuonna nakki. Joo, eikä mulla mitään tarvita katsoa sitä, kun se on ilkeä se. Mulla on myös loukkaantumisvideo tuolta Azerbaidžanin Euroopan mestaruuskisoista, mistä meni toi... Oikea olkapää meni paskaksi sieltä, se leikattiin sen jälkeen saman tien, niin sitäkään en ole kattonut kuin ihan kerran tai pari. Se oli todella kivulias. Se oli kivuliampi kuin mun rinnan repeäminen. Ja ensimmäisenä, kun ne avustajat tuli sieltä auttamaan mua, kun ne otti sen tangon pois ja mä irvailin siinä ja huusin ja itkin, niin ensimmäisenä ne tuli vetää mua sit oikeasta kädestä ylös, mikä teki todella kipeää. Sieltä tuli... muun muassa Minna Turtiainen suloisin askelin ja auttoi minut ylös ja kysyi, Allu, mihin sattuu? Hän olisi se oli Venäjä, Azerbaidžan, se on Venäjän siirtokuntaa tai mitä lienee. No, olisi kovasti halunnut lähteä mua vienään sinne sairaalaan ja työnsi mulle jotain vihreitä nappuloita kivun sietoon. Mä sanoin, että ei kiitos, mä menen ihan ilman vihreitä nappuloita. No niin, katsotaan, olisi tullut lisää. Kyllä. Eihän toi ole liian kovalla, hei. Ei se. Falangister. Falangister, oh, Mister vai Lister? Gister, Falangister. Yo, motherfucker. Make it double, bicep, motherfucker. Give me your baseman. Hei, ihmiset odottaa. Ihmiset odottaa, joo, miten lähteä tavoittelemaan selkään paksuutta. Kulmasorut kulmasta sekä kuormasta riippumatta kipeyttävät alaselän nopeammin kuin Allu vaihtaa puheenjohtaja, joten what to do paksuutta saadakseen. Kiitos perin legendaariksi muodostuneesta matkusta, ihan sama mihin koskette, se muuttuu pelkäsi kullaksi timantiksi. Älkää siis kosketa toisen tai itse. Yes, ei kosketeta omaa kikulietteen, mutta kultaiseksi. Ota, minä teen sen kuitenkin ihan pakosta, meinaan kosketan... Just tällä hetkellä, mä vedän pallit tuolta reisien välistä. Joo, vetäisipä pallit sieltä. Alaselkä, jos kipeytyy kulmasouduissa, niin ootko tekniikkaa katsonut silloin, että onko se selkä ihan hirveän kissaselällä eli pyöreänä siinä. Ja jos ei onnistu kulmasoudut, niin tuettu teetanko soutu, missä on, siis tuetaan rinta siihen ja tuetaan, on yksi vaihtoehto. Sitten jos on hammerstrengthin laitteena, kaikki edestäpäin vedettävät myötäotteella vedetyt, jossa lavat supistuu eikä niinkään latsi tee työtä, on erittäin tehokkaita siihen, mutta kyllä nyt pitää sanoa, että rinnan kehitykseen punnerusliikkeet tangolla on parhaita ja selälle kulmasoutu nyt vaan on ylivoimaisesti kuningasliike. Räkkiveto on toinen, mitä voi harkita, jos sen osaa tehdä niin, että ne lavat supistetaan ja avataan, ettei se ole pelkkä trapsiliike. Mutta siinäkin alaselkä ottaa sitä kuormaa allensa. Mä ehkä kävisin hierottamassa se alaselä ja katsomassa, mikä siinä on, tai vahvistamassa sitä selän ojennuksella sen takia, että nyt menetetään aika paljon tehokkaita liikkeitä, jos ei pysty tekemään. Mielipiteeni tästä lähtee. Älä anna sen olla, jos on kysymys, niin anna sen olla hetki siellä. Mulla on ollut alaselkä ongelmallinen, mä en edes muista kuinka kauan. Mä oon luullut, että mulla oli välilevyn pullistumakin siellä, ja joskus aikoina mä kävin leikurissa siitä, ja sitä ei ikinä kuvattu, mutta se oli sen diagnoosi, että välilevyn pullistuma. Mutta ei siellä mitään sellaista oikeasti ollut.
mun alaselän ongelmat johtuu siitä, että mun jalat on eri pituiset. Ja mun lonkka on koko aika vähän väärässä asennossa. Ja silloin, kun esimerkiksi tehdään isolla raskaalla kuormalla alataljaa tai jotain vetoja tai mitä tahansa, niin otat sä nyt jotain. Otan kuvan, että missä mä oon. Niin se lonkka on väärässä asennossa, joten alaselkään kohdistuu kummallista rasitusta kummallisesta kulmasta. Tähän kohtaan kysymys sinulle. Pidätkö sinä minun selkäni paksuna? Kyllä se ihan hyvä paksu. Okei. Ja mun selän paksuus on tehty ainoastaan kovilla alataljavedoilla. No alataljakin on hyvä. Mä en ole tehnyt mitään tangolla. Niin kuin kaikki, mitä me tehtiin sun kanssa, mä en ole ikinä tehnyt niitä liikkeitä. Mä oon ainoastaan tehnyt paksuutta. Ja sen kyllä huomasikin. Niin, ainoat niin kuin paksuutta tekevät liikkeet mun selkääni on ollut alatalja ja kulmasoutu tuossa ristikkäisvaijerissa yhdellä kädellä. Siinä on kaikki. No me panostetaan nyt siihen kulmasoutuun sitten tekniikkakoulussasi. Koulussa, mihin herra Valdemar Jokinen joutuu. Allu on käynyt kouluja tähän ikään jo kaikenlaisia, mutta en ole sellaista, missä on opettajan ollut tuon näköinen henkilö. Kyllä, ja nyt eka kertaa. Tuon näköinen henkilö. Ja nyt on kuitenkin periaatteessa Mr. Selkä opettamassa sua. Mr. Backside. Mr. Back. Mr. Backside. Mr. Lats. Eikö se ole se kissanimi, mikä myydään kissaruokaa? Lats. Sen kissanimi on Lats. Hei. Sä näpräät sitä puhelinta ihan kuin se olisi joku teinipojan shut the fuck up. Pippeli. Seuraava kysymys. Next one. Veijari Kopla. Onkohan tämä kokonainen porukka vai? Mulla on tähän kohtaan, mulle sulle tästä, tuli tästä Koplasta yksi juttu, mutta kerro ensin kysymys. Joo, Karhu Kopla. Veijari Kopla. Me on vastattu Allua lavalla ensin tänä vuonna 90-sarjassa, jos on lavalla, niin on 90-sarjassa tänä vuonna, toivottavasti. Siis mikä toi? Ei koskaan ollut lavalla, missä luokassa me on puhuttu. Okay. Joo, tämän, katsokaa, kuuntele aikaisemmat podcastit, missä on puhuttu paljon. Allu aikoo tänä vuonna osallistua SM-kilpailuihin. Katsotaan sitten, onko lavalla. Jos varpaat näkyy verhon takaa, niin Allu on siellä. Allu on siellä. Ja Allu on kunnossa, jos Allu on siellä. Maasekillä on likaiset varpaan kyllä. Joo, mites mikä rinta onko lähes ennallaan? Se on, ei ole lähes ennallaan, eikä koskaan tule lähes ennalle enää olemaan. Kosmettinen haitta jäi, ei merkittävän iso, mutta mulla on ongelmia siinä, että mä en pysty mitään, joka simuloi penkkipunneruksen liikerataa tekemään. En vaikka saatana pelkkä tanko, mutta mä pystyn tekemään raakoja punnerusliikkeitä vinopenkissä isolla kuormalla, pystyn tekemään flyssei, backdeckia, alaviistopunneruksia, mutta se tarkka penkkipunneruskulma, vipukone tai mikä tahansa, niin se on kiristää ei satu. Just tai sama siis, liikerata, niin en mäkään pysty maksimikuormia tekemään. Niin kuin joo, niin se valitettavasti jäi ja sillä nyt ei voi mitään. Sen mukaan eletään, sen mukaan treeniä muokataan ja Tommi Heinonen auttoi mua kovasti. Kiitos Tommille. Kohdistamaan rasitusta ylärinnalle, mikä nyt sitten palo pois kokonaan, kun ei kuukauteen reenannut. Alarinta on ihan sellaiset, niin kuin naisen riipputissit sellaiset. Joo, niin nyt se on saatu takaisin tulemaan sitä massaa sinne, koska sitä on tehty sitä ylärintaa, mutta alarinta on niin hyvin hermottunut, että siihen massa pysyy siihen paremmin. Uskotko, että tuosta loukkaantumisesta jää sulle merkittävä niin kuin voimahävikki siihen rintaan? Koska sieltä meni paljon lihassäikeitä poikki. Mun mielestä en mä huomannut niinku voimaeroa, musta tuntuu, että se on vahvempi. No et sä varmaan vielä sitä huomaakaan, koska et sä pääse vielä mitään sellaista. No ei, mä en menossakaan siis semmosia, mutta mä pystyn punnertamaan yli 100 kilolla todella jyrkkää kulmaa ylärinnalla. Ja mutta sä teet esimerkiksi vinopenkkiä hantteleille, pystytkö tekemään? Mä en ole tehnyt ikinä ylipäätänsä, niin mä en tiedä yhtään. Siinä meidän olisi nähnyt sen eroon. Joo, mä en saa siis verrata, kun mä välttelen vinopenkki. Ja isoja punnauksia kässärillä aina. Kun haluatko kuulla storin tämän Koplan takaa? No, sanoppa Kopla. Minulla soi puhelin kello 22.30 tuossa ihan muutama päivä sitten. Olin tuossa joululomalla tosiaankin. Ja soittajana oli sellainen kuin Kivelä Joni, nuori penkkipunnertaja lupaus. Tuolta, tiedätkö sellainen kuin Atteskym? En tiedä. Okei, no on voimailijaporukkaa, sellaista HC-voimailijaporukkaa. Oikeasti niin kuin HC-porukkaa, siis missä te annetaan tällaisia niin kuin litsareita naamaa ja pistetään näin ja penkille ja näin poispäin. Niin kuin sillä nousisi yhtään enempää. No mutta kuitenkin siellä otetaan isoja kiukkuja ja isolla asenteella tehdään. Joo, välihuomautus. Penkkipunneruksessa ei mennä raivolla. Penkkipunneruksessa on tekninen nosto. No mutta välihuomautus huomautettu, mutta nyt jatketaan. Anna tulla vaan jatkuva. Niin,
Ne oli ihan kauheessa kännissä siellä. Siellä oli ilmeisesti tämä Attes Gym oli värväämässä uutta, niin kuin, menisin sanoa sosiopaattia, mutta tällaista uutta memberiä. Ja sen tähden niin oli ottanut kauhean kännin. Ja haluatko tietää, miten se pääsee niin kuin memberiksi? Jäseneksi? En tiedä. Eli ensin tämä Atte, kenen tämä gymi on, Attes Gym, Atte, vetää kauheita läväreitä, siis kauheita avareita se jätkä naamaa. Ja sitten sen jälkeen annetaan tainutusase, tiedätkö se sähkö? Taserilla. Joo, annetaan sillä niinku tuohon rintaan. Silleen, että äijä pistää ihan kunnolla lattialla. No, se oli niinku tällainen koe, aika säväyttävä. No, ja nämä kaverit, ketkä sen tekisivät, ne soitti mulle kännissä, ne oli tekemässä jotain laulua. Ja ne kysyi multa, että voidaanko me tehdä laulu, mihin sinä, Allan Jokinen, olet niinku roolissa siinä. Ja mä sanoin, että mistähän se laulu kertoo? No se ei varmaan ikinä tullut valmis, koska mä en sitä sit ikinä kuullut, mutta tää on hyvä idea sinänsä. No varmaan. Kopla oli vauhdissa siellä, Attes Gym, peukut heillä. Attes Gymille terveisiä. Onko sit seuraava kysymys? Meillä on tää Kososen Eero. Kosonen Eero. Itseään se kosketteli. Kuetaa. Mikä on noloin tilanne, missä kumpikin on ollut? Samaa aikaa vai erikseen? Varmaan erikseen. Saanko kertoa? Ole hyvä. Olin ovella töissä Tampereella, Isabella baarissa. Isabella. Vittu mikä ravintolan nimi. Tule Isabella. Tanssiravintola, semmoinen mihin tuli porukka tanssimaan. Siellä oli Frederikki tämmöistä välillä käy vieraana. Mm. Ja se oli kakkoskerroksessa ja siinä oli hissi ja portaat. Siinä oli lähellä semmoinen vammaisten palvelutalo. Joo. Ja nehän kampes katsoi sieltä perin viikonloppuisin vähän pämppäämään. Viihteelle. Joo. Siellä kävi sitten semmoinen Kake-niminen kaveri. Kake? Ai, kun olisi Kakekin siellä. Kake-niminen kaveri, joka Kake oli semmoinen, jolla niinku oli semmoinen sähkörullatuoli ja se toimi, kädet toimi ja tämmöinen. Okay. Se meni aina hissiin ja se painoi itsensä kakkoseen ja meni sinne. Niin okei, okay, yksi kakkonen ilta on ihan hyvä. Yksi ilta tuli sitten semmoinen tyyppi, jolla oli tennispallo niin kuin leualla. Se ohjasi sillä vaan, kun oli halvaantunut kaulasta alaspäin. Okei. Okay. Okei, okay, hän tulee siihen narikkaan ja silloin lompakko niin kuin sillä lailla tuossa sylissä. Varmaan taksimies jättänyt, että annat sitten tonsi. Mä otin sieltä sen narikkamaksun ja törkkäsin sen hissi ja hissi ovi kiinni ihan rutiinilla vaan. Mä niin sitten sinne takaisin narikkaan palvelee asiakkaita. Sellainen kuulee 10 minuutin päästä vitun kolinaa. Et mitä vittua täällä, niin kuin, mikä helveti täällä kolisee? Et, niin kuin, what the fuck? Mitä vittua? Ja mä tajusin, että vittu se jätkä on siellä hississä. Eihän se voi painaa nappulaa. Ja mä avasin sen oven, niin se peruutteli sillä vittu. Se peruutteli. Se peruutteli sitä se oveen vasta. Ja ai sitten mä olin, että anteeksi hirveästi, tää meni rutiina. Teitä käy niin paljon, niin mä en voi sanoa mitään, mua nyt hävettää niin paljon. Ja sitten mä menin sen kanssa kakkoseen, ja sitten kun tuli valonmerkki, mä kävin hakemaan, niin se sanoi mua tosi vihaisella ilmeellä, että tuuthan sit mun mukaan tuon hissiin. Et jätä mua hissiin, vittu. Ja tämä toinen nolotilanne oli, en mä tiedä, se nolo, vaan se koominen. Se Kake, joka siellä, joka pääsi ite menemään. Se oli semmoinen, joka teki sen pakkoliikkeelle. Kun se istuu tuolissa, sähkörullatuolissa, ne tarjoili se koko ajan kaikkein nopeat, lyhyttä sinne. Joo. Ja se imi sitä sanaa viskilasia sit pitun pillillä, kun eihän se voinut juua, kun kädet meni miten sattuu. Se veti aina hirveet lärtsät, että kukaan ei huomannut tarjolla, että kuinka niissä on, kun se istui siellä. Heilu muutenkin. Joo, ja se oli muutenkin niin vahvisin. Kuuli muturulla vittu siinä muutenkin vammaisen näkyy. Sehän päätti lähteä tanssimaan. Siis sähkötraulu. Sillä vitun tuolilla. Ja ihmiset tuli valittaa mulle alas, että tuo menee se yksi tyyppi, se ajaa nilkoille ja se painaa ihan vitusti se tuoli. Käytsä katsomaan, minkälaiset muuvit sillä minä oli siellä. Minä menin katsomaan, se vetää kasia siellä tanssilattialla ja ihmiset joutuu olemaan sivulla siinä. Mä menin sinne sitten Kakelle sanomaan, että nyt Kake kuule pitää lähteä, että on sen verran humalassa. Se otti vitun virrat sitten vehkeestä pois. Ja se jäi siihen keskelle tanssilattiaan. Se ei liiku mihinkään, kun se painaa ihan tolkuttomasti akun kanssa. Mä olin sitten ihan niin kuin, että en mä voi kantaa tätä painoa ihan vitusti. Sieltä tuli semmoinen nainen humalassa sanomaan, että hän on tuosta palvelutalossa töissä, että pidä sitä käsistä kiinni, niin hän ohjaa, älä anna sen purra. Hyvät briefit sinänsä. Me mentiin ulos, siellä oli talvi,
kakelle se takki päähän ja se veti, tiedätkö, kun joku Dracula yritti koko näykkiä mun kättään. Mä soitin taksin silleen ja mä pidin sitä siinä vitun pihalla, kun se ruopii siinä saatana pyörä, että taksi tulee. Täytyy sanoa, että mielenkiintoinen kuulonen kokemus. Joo, se oli, se oli sekalaista sakkia. Vittu, mä olisin kyllä sanonut, kun sä lähti tanssimaan sen rullatuolin kanssa. Se on kyllä ollut... Mua on ovella tappunut kaikkea. Tai mitenköhän se kundi on ajatellut siinä, kun sä tökkäsit sen sinne vittu sinne hissiin. Se oli, se what oli, the fuck, äijä? Mitä vittu? Nyt pikkasen palveluun, vittu. Mua hävettiin. Mä oon tapellut Soken kanssa. Olympia uimari. Olympia uimari sokea. Sokea, joo. Mistä se tietää, että milloin se kolahtaa päätyy? Häh? Sokea olympia, siis on uinu sokea. Niillä on joku, niillä on, se ne napauttaa sellaisella kepillä niitä päähän, kun ne tulee lähelle. Joo, joo. Kyllä, näin se. Joo. Ai vittu, se on kuin kalojakin vittu. No niin, nyt se pop pop. Nyt käänny, älä tuli lähelle. Tota pop pop. Ne antaa sen merkin semmoisella kepillä. Ai ja vittu. Tota, mä olin Kalypsos duunis ovella. Ai vittu. Vittu, mulla on tapahtunut kaikkea. Ja se kaveri rupesi siinä räyhää jotakin. Ja mä en eka tiennyt, että se on sokea. Mä ihmettelin, miksi se nainen, joka oli vähän virallisemman näköinen, hengossa sen vieressä koko aika. Ja tota, sehän meni käsirysyksi sitten jostain syystä, se ei vittu uskonut mua. Joo. Ja tota, sit mä taisin, että on vitu sokea, mutta ihan saatanan stydis kunnos. Ja se rupesi huitomaan. Mähän väistän, niin että vitu sokea, ei se osaa. Aina kun mä sanoin jotakin, vaikka mä menin sen selän taakse, niin se kääntyi ympäri ja nyrkkiä tuli saman tien sinne äänisuuntaan. Kyllä se vitu kuuli. Mä sain sen loppujen lopuksi siihen lattialle ja kytät soitettua. Mutta jotenkin vammasta, että niinku väistelit hallitsi niitä tirvasuja, niin olit sä jo tietoinen, että se on sokea? Vai oli se siivaaja? Joo, joo. Vittu, mä oon pro. Oli, vittu, toi ei osu mun millään. Toi on vittu, mä oon kova jätkä. Eihän ne kato, eihän, mä huomasin siinä vaiheessa, kun mä yritin selittää, että se ei kato mua. Joo. Ja siitä sitten se innostui, mutta eihän tommosaa, niin kuin baariin tulee tommonen sokea, ei siis se keppi tuo mukana, se on avustaja mukana. Joo, ne oli ihan ykköset päällä ja kaikkea. Kaikkea, mutta sen tietenkin sokeasta näet, että se ei, silmät ei oikein mene sinne, mihin pitäisi. Niin. Mistä sä niin ootti itteensä? Mä en muista mikä se oli, mutta mä jouduin siis käsirysyyn sen kanssa. Ja tota, se oli kyllä, oi jästäs. Kerran oli Matti Nykänen, mä olin Petrosbaaris, kauhean paikka. Mä olin, se oli, tuli laulaa karaokea, Jussilan Petteri, edesmennyt Jussilan Petteri oli tota, sen kanssa siellä, kun Petteri oli kaikkien julkisten kanssa. Ja koko aika tota, ihmiset häiritti Mattia. Petteri toi niskasta mulle asiakkaita ja koet, ulos, tämä ulos. Mä menin jossakin vaiheessa sanoa Mattille, että Matti, hei vittu oikeesti, täältä puolipaari on kosta pois. Nyt sä lähet helvettiin täältä, kun sä tiedät, kun sä tuut tänne, niin kaikki nämä juopot on sun kimpussa. Joo. Ja sit samassa paikassa kävi sillä, että yksi tyyppi, joudun poistamaan sieltä. Se oli aika skrode kaveri, mutta se oli niin helvetin humalassa, että ei se pärjännyt mulla ollenkaan siinä. Heitin sen vittuun, mutta sit piti mennä alakertaan. Se lähti käveleen sit kun mä heitin sen rappukäytävää. Kauhea räminä kuului. Se meni lasin läpi sieltä. Oho. Mä juoksin sinne alas, eli oven lasin läpi. Mä juoksin sinne alas, niin näkyy verivana. Verivana vaan näkyy. Meni nurkan taakse toiseen baariin. Se on valkoisena siellä baarissa. Ja baarin työntekijät on vieressä katsomassa. Ottakaa vittu sen käsi, että se on ranne auki. Ja käsi ylös korkeammalle sydän, että se ei vittu ei vuoda kuivin verenpaineet. Se otettiin lanssi sille. Ja tota, meni 3 tuntia. Lanssin kanssa? Siis lanssi tuli ja 3 tunnin päästä mä seisun siellä ovella edelleen. Se tulee vittu hatanpään vittu. Se oli vaan sairaalatakki päällä. Että hän on tulossa takaisin, että nyt oikeesti. Vittu, nyt dokataan. Tänä illalla vittu pistetään jalalla koneeksi. Se oli karannut sieltä. Ei huono kyllä. Aika vannoutunut tekijä. Täytyy sanoa, että meikäläisellä ei hirveän, niin kuin, jos nyt oikeasti puhutaan noloista hetkistä. Toi oli aika noloa jo, että se työnsit on vammassa. Se on kyllä tosi noloa. Se oli noloa. Mutta tota niin, mä oon ollut about tollanen vajaa 10-ikäinen. Mulla on ollut tyttöystävä samasta pihasta. Ja mä asuin tietysti kotona. Kaikki mun veli ja sisko asuu myöskin kotona. Mun sisko oli todella jäynä. Se oli sellainen, että se teki kepposia mulle. Kun se on mua 3 vuotta vanhempi, niin se osaa vetää narusta. Niin kerran sattui sellainen hetki, että mä oon ollut ihan unen pöppörössä. Mä nousin ylös siitä ja mä olin niin kuin menossa vessaan, niin mulla oli jotenkin niin unenpöppöri silmät kiinni, että niin kuin systeri ottanut mua kiinni, että hei, mä vien sut vessaan. Mä olin ihan alasti. Se vei mut ulko-oven toiselle puolelle. Jätti mut sinne. Ja ennen kuin se niin kuin laittoi oven kiinni, niin se niin kuin, tavallaan herätti, Allu, missä sä oot?
Ja siellä oli mun tyttöystävä siinä pihalla edessä, siinä ihan rappusta alapuolella. Ja mä aukan silmät, mitä vittu, mä oon ihan alasti siinä oikeesti. Ja mä ruven hakkaa sitä vittu ovea, että se päästää mut sisälle, pallit heiluu siinä vittu. Ja se oli nolokokemus. Se on niinku varma, että se jos näkyy elokuvista silleen, niinku, että mä oon alasti kaikkien ihmisten keskellä, niin tää oli sellainen. Ehkä elämäni noloin kokemus. No onneksi ei noloppaa tapahtunut. Finboy, kysymys. Finboy. Tää on videokysymys, voidaan saada tosta soimaan se. Laitan lähelle mikrofoni. Joo, laitan. Microphone. Micro a fucking phone. Paljon Allulla dippi, kun se on Suomen ennätyksen 175 tehnyt ja sillä on YouTubessa video. Paljon dippi tällä hetkellä, maksimit. Ja mites Mikellä tullut noita kovia painoja mavessa sun muissa? Kenties pitkää sarjaa, penkki ei tarvi kertoa. Penkki, me ikävä kyllä kaikki tiedetään, mitä siinä oli ja meni ja niin poispäin. Harmi juttu. Elikkä sun dippi. Mun dippi on tällä hetkellä arviolta lisäpainolla varmaan 50 kiloa. Onko se paljon vai vähän? Se on erittäin vähän. Vähän? Joo. Mut mitä ennätys? Mun kaikkein paras ennätys, mitä mä oon tehnyt salilla, tää ei oo mikään niinku virallinen. No kyllä se lasketaan sali tommonen dippi. Joo, salilla 200 kiloa on dipannut. Dippasin ensimmäisen kerran, tuli niinku ensimmäinen toisto, pam, ylös. Lähin tiputtaa toista toistoa, käsi meni paskaksi. Vittu, no on ne, joo. Hölmöilyä. 200 kiloa, se oli maailman ennätys. Tolla ei käy, joo. Mut sitä ei ikinä videoitu, eikä sitä ikinä mitään saatu mihinkään niinku rekordiin laitettua. 175 kiloa tosiaan siellä ennätystehtaassa. Se oli ihan maksimi silloin, siellä ei olisi yhtään enempää tullutkaan. Vahvaa. Olen tehnyt 100 kilolla, 100 kiloa roikkunut mulla tuossa välissä, mä oon sillä tehnyt toistoja 48 kappaletta. Omalla painollani 101 kappaletta. No mä laitan, että siinä saat hinkata. Siinä saa hinkata, mutta mä en niin kun saa käsieni suoraksi, joten mä en pysty tavallaan jäädä, ootko sä nähnyt se dippimies, ketä tekee niitä toistoennätyksiä? Sehän jää sinne kyynärpäiden varaan, niin kun laittaa kyynärpäät lukkoon, se jää sinne niin kun, ottaa happeisia ja istuskelee, että niin kuin vittu stennaa siellä vaikka kuinka kauan. Mä pistin ne kaikki putkeen niin kuin koko aika, pam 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 pam. Se 101 toistoa, niin olisiko ollut vajaa minuutti? Se on aika nopea tikkausta. Se on kyllä, kyllä. Se oli yli toiston sekunti. Se oli aika nopeeta, joo. Mitäs mulla on? Maastaveto. Mulle vittuutti, että mä penkkaan enemmän kuin maasta, niin mä vedin 4 viikkoa maasta elämäni aikana. Kunnes mä nostin 220 kiloa ja lopetin siihen maastaveto. Mä oon kyykännyt 225. Mulla on täällä käsin pelkällä pystyssä, eikä se erego ei ollenkaan. No sano, no. Minä olen vetänyt maasta suorin jaloin 220 kiloa. Mä oon tehnyt sarjaa 200 suorin jaloin maasta. No mutta mä tein yhden. Ja pystyn tekemään edelleen, mutta mä en tykkää alasajan rasituksesta siinä. Joo, kyykky 225, vitonen pelkällä vyöllä, 242 räteillä. Oho, mä en ollut ikinä veto- tai kyykkymiehiä. Ne on ollut aina vähän utopia mulle. 20.5 kilolla Widowmakerissa muistaakseni. Widowmaker. Vaahtokone. Vaahkone. Ei vaahtokone. Vaahkone. Nyt täällä on vitusti kysymys. Nyt vastataan nopeeta. No nää tuli. Lähteekö saunomalla lihat? No ei lähde. Vettä lähtee. Vettä lähtee, mutta lihakset vaan. Niin, lihakset on vettä täynnä, joten tulee parempi lokki. Tulee depleted, eli neste häipyy. Mutta ympärysmitat häviää kyllä. Kyllä, mutta lihas, ei, lihas on proteiinia, se on kudosta, se ei tipu sinne. Jos se lähtee, niin se pitää löytyä sieltä lauteilta. Kyllä. Official Olympia 1A kysyy meiltä. Parhaat piirteet toisistanne. Molemmille toivotetaan samalla hyvää uutta vuotta. Parha. No kiitos hyvistä uusista vuodista. Tämä lähti todella kovasti käyntiin. Ei ole Allun tähän paras piirre on aitous. Ei ole feikkiä. Määrittele. Mikä tekee no ihmisestä aito? No ei ole aito. Mä en tiedä naisia, jotka on aitoja. Niin, mikä tekee ihmisestä ainoa? Siis se, että sä oot se, mikä sä oot. Joo, mutta kun suuri osa ei ole, mitä ne on. Vetää jotenkin rooli. Anna esimerkki. Mistä sä tiedät, että ihminen on se, mikä se ei ole? No sä tai, näet. Mä oon nähnyt aika monta tapausta, jotka on himassa ihan vitun eri kuin ne on oikeasti. Mä en käsitä. Mä tiedän ihmisistä toisenkin puolen. Okei. Okay. No, kiitos. Kiitos kohteliaisuudesta. Mä olisin halunnut jotain muuta. Mä olisin halunnut jonkun
mittaamattoman suuren erektio, ejakulaatio. Ei niihin juttuihin menty enää. Ei menty enää. Niin. Joten mä en sen takia voinut sanoa sitä. Maikista paras piirre. Mun tulee muutamia mieleen, mutta mä sanoisin, että paras on pyyteettömyys. Se on antanut mulle kuitenkin, se kävi hakemaan mulle itse asiassa puuronkin, eikä pyytänyt takaisin. Minkä? Pyyteettömyys. Minkä hain? Puuron hait mulle sieltä S-Marketista asti ja et pyytänyt mitään rahaa siitä ja se on niin kuin toit se minulle. Joo, niin toi, joo. Mä en ole, tämä treenijuttu, pyyteettömyys. Mä en ole sillä lailla niin kuin pennin päällä. Mä, mun mielestä jos ostat kaverin. Muuten on se, jos vois hyvin kuvitella, että se voisit vaikka pyytää multa jotain tämän treenin korvaukseksi. No, tai tämän ajan, mitä sä laitat ajattelemalla mun treeniä. Ehkä mä olisin pyytänyt ennen kuin ruvettiin treenaamaan. Ehkä joo. Miro Wahlgren, tupla V-llä, hieno nimi. Wahlgren. Niin, Valdemar. Miro, meidän podcast onhan kingi, kiitoksia. Niin, ilmeisesti se on aika kingi, jos on äänestettykin sitten kaikkein kovimmaksi ejakulaatioksi. Paavo Raikaa. Paavo Raikaa. Raikaa, Paavo Kovaa, kysyy meiltä. Miksi ette treenaa vaimareiskos, vaikka ootte ihan saatana isoja, eli vaimo hakkaajassa? Alluhan reenaa. Ai siis tankkopilla. Hihattomassa tanktopissa. Niin, alluhareena, minä en. Joo, mun täytyy sanoa, että nyt mun täytyy vähän siitä ruveta jäämään pois, koska tässä on ihmiset tapahtumassa sellainen asia, mikä konkretisoituu tässä tammikuun lopussa. Mä jään offille. Ja se itsensä ihailu, se on nyt oikeasti jäätävä vaan kokonaan pois, koska tulee varmasti henkisiä patoutumia sitä kohtaan enemmän, jos mä katselen itseäni peilistä siellä salilla ja se ei enää näytäkään siltä, miltä sen pitäisi näyttää. Myöskin Kai Green sanoi jossain, että hänelle on joskus sanottu, että jätä se ihailu vähemmälle ja työ enemmälle ja ihailulle on oma aikansa, kunnes ollaan siellä lavalla. Joo, ja mä en käytännössä kehtaa tanktopilareenot. Miksi et kehtaa? Etkö näytä tykkää itsestäsi? En ole se mun mielestä fysiikassa semmoinen, että mä voisin sitä esitellä tuollaan. Ei sitä tarvitse esitellä muille, sähän katsot itse. No kyllä, mä nyt aika paljon esittelen, että mä menen salille pyörimään. No se aika kyllä, mutta eikö se ole helpompi rutistaa sitä lihasta, kun sä näet se? Samalla joku koskee siihen kohtaan, jos mitä pitää rutistaa. Jos minä menen vetään tanktopilareen, niin joka vitun tyyppi kyttää. Ai niin, mutta koska mä unohdin, että sä oot tällainen median raiskaava mokuli. Sitä ei tapahdu ikinä, niin jos mä tekin sen, se olisi vittu mullistus. Pave Rantanen kysyy videokysymyksen meiltä. Rantasen Pave. Ole hyvä. Lataa tämän. Mä oon vetänyt tämän travel mode, ettei tää kuluta mun helvetin dataa ja akkua. Onko sulla kuinka paljon muistia tuossa vehkässä? 128 taitaa olla. Se on aika paljon. Joo, mutta sen takia, että kun te lataa taustalla, että koko ajan se kuluttaa akkua. Pave Rantanen kysyy meiltä. Onko treeniurallanne tullut motivaation Oho, vittu. Mitä se sanoo? Double tap to replay. Ei. No meni ohitte, mutta motivaation puutetta. Onko ollut ikinä vai? Painoin väärää nappia, niin pistetään volaa, niin pystinkin lukitusnappi. No miten se, mikä se oli? Onko treeniuranne aikana tullut motivaatiopulaa? Mä veikkaan, että se olisi se kysymys. Ei, mun täytyy sanoa, että mulle ei ole ikinä ollut sellaista motivaatiopulaa. Mä oon aina tykännyt mennä salille ja tehdä siellä asioita, vaikka ei ole kulkenutkaan. Toki, että jos reini on mennyt päin vittuun, niin ei se niin kuin motivaationpulaa ollut. Mä oon ollut sitten vaan entistä kiukkuisempana seuraavalla kerralla. Että niin kuin, te ei ole tullut tekemään niin seuraavalla kerralla kovempaa, mutta ei mulla ole ikinä ollut sitä kohtaa niin kuin ongelmaa, että mä haluaisin mennä salille. Mulla tuli silloin, kun mä lopetin. Niin joo, silloin. Mä lopetin vuodeksi kokonaan, että pääsin lääkkeestä irti, olin 10 vuotta natuna. Niin. Mutta onneksi kato mä sanoin, että silloin iski motivaatio, lopetin koko treenaamisen. Mä oon nyt tässä lopettamassa tota hommaa, niin, mutta mä pelkään vähän itsekin, että minkälainen fiilis siitä voi mä tulla. Mä pidän sut kuosissa, älä huoli siitä. Se on vaan 3 kuukautta. Niin. Se on lyhyt aika, se on 4. Mistä saan tingattua sen kuukauden pois, niin sit se on vaan 2. Ei sitä, Lefa 91, Lefa kysyy meiltä, että paras liike selä, jos selkään ei saa kunnon tuntumaa. Silloin ei parasta takamaa. Niin, tuntumaa takamaa. Kajakki soutu. Jos selälle ei saa tuntumaa kyse, jos sillä on mistään parhaasta liikkeestä enää, vaan sitä, että sun pitää alkaa hermottamaan sitä selkää. Alat tekemään ylätaljoja ja soutuja pienemmillä painoilla ajattelemalla, että lavat supistuu ensimmäisenä. Älä ajattele vetäväsi tankoa, ajattele työntäväsi kyynärpäätä taaksepäin. Keskity lapojen supistamiseen kaikin keinoin pienemmillä painolla ja lisää selkeän kuormaa hiljalleen.
kunnes selkä hermottuu ottamaan vastaan. Muuten sä vetelit hauiksi. Mutta se vaatii vittu miljoonia toistoja. Se vaatii ihan vittu. Joo, mutta kyllä se onnistuu. Ja jos on pieni selkä, niin se ei myöskään tunnu niin hyvin. Joo, mutta selkä on vaikea. Vaikka vois kuvitella, että niinku, et, kyllä mä nyt osaan rutistaa latsia. Mutta kun mennään vuosia taaksepäin, niin oikeasti se on vaikeaa treenata oikeasti rutistaa sillä latsilla. Koska se helposti haluaa tehdä se käsivarrella tai... Joo, se on, mutta se on ihan vaan kynärkulma-ongelmia ja muuta. Veijari Kopla kysyy uudestaan. Aha, kato. Veijari on Kopla. Millä pääsee flunssasta eroon? No siitä pääsee vaan sairastamalla. Mussimalla. Sekään ei päde. Se tuli ensimmäisen mieleen. Paljonko mikä oot pitkä, missä rasvassa arvelet olevasi nyt? Minä olen 173 pitkä, olisiko rasvat vähän päälle 10? 28,5 allun arvio. Jos jalat palautuu tosi hitaasti, auttaako hieronta siihen vaivaan? Kyllä auttaa. Tämä auttaa, siis tämä kiinnosti minuakin. Auttaako oikeasti hieronta? Putkirullailen niitä vähän, mutta auttaa, ei tunnu auttavan. Auttaa aina vähän, poistaa kuona-aineita, pistää nestet liikenteeseen. Paras liike paksutamaan keskiselkää on soudut myötäotteella edestäpäin. Kulmasoutu, alataljat, tämmöiset. Keskiselkää? Kyllä, eli trapeziusit tuolta. Kulmasoutu melkein paras siihen. Joko tänä vuonna on kotipuhe korkeammalla pallilla? En tiedä, onko menossa. Mä hetkessä tähän selkään vielä. Eikö kaikilla maastavetäjillä ole ihan vitun paksu selkä? Kaikki jätket, jotka kovin vetää maasta, niillä on ihan vitun paksut putket. Niin alhaalla. Eikö ole mukaan ylhäälläkin? Ei välttämättä. No en nyt sano välttämättä, mutta... No mutta se on... Mulla tulee vaan mieleen yksi tosi kova. Mä en tunne henkilökohtaisesti hirveän montaa, mutta tunnen yhden kovan maastavetäjä, on Juha Harju. Sillä on ihan mielettömän paksu. No sanotaan nyt tähän tämmönen fakta, että maastaveto on täysin ylitsepääsemättä tyhmä liike kehorakennuksessa. Joo, en mä tiedä, onko se kehorakennuksessa mitään mieltä. Mutta joo, kyllä, ja joo. Niin, mutta että sä tarvit, alkaisit tekemään maastavetoa sen takia, että sä oot paksut selkää vähän tyhmää. Joo, ei se välttämättä siihen sovi. Ei ole hyvä, se on liian kokonaisvaltainen liike. Jalat tehdään erikseen ja selkä tehdään erikseen, ei samassa. Kuinka tärkeä on kananmunien syöntö? Pekka, onko se lavalla tänä korkeammalla pallilla? Mä en tiedä yhtään, ei voi sanoa. Se nähdään, ketä sinne meinaanko tulee. Meinaanko Pekka kilpaillakaan, koska niin. Sehän kilpailu viime vuonna, niin tuskin kilpailee samalla. Joo, ei ole mitään tietoa. Kuinka tärkeä on kananmunien syönti kasvamisen suhteen? Normaalilla, ei-kisavalla, kovasti reilalla jannulla. Ei mitään merkitystä, syönti. Se on proteiinilähde. Proteiinilähde, siinä missä kaikki liha. Kyllä. Siinä on vaan keltuossa aika paljon rasvaa, niin makrot pitää laskea sen mukaan. Heittää sen keltuisen vittuun sieltä. Kyllä, kananmunan valkuainen on erittäin loistava proteiinilähde ylipäätänsä, mutta ei se mitenkään. Niin tärkeää se on. Mutta proteiini on hyvä antaa koiralle, se tykkää. Kyllä on. Kuinka tarkka mikä on ruokavalisi suhteen? Erittäin tarkka. Makrot ja aterioiden välit. Mä syön 5 kertaa päivässä. Aterian välit menee sen mukaan. Makrot on noin 3500, hiilari 400 vähän päälle, proteiini 270, rasva 80. Mitä ravinteita käytätte? Mitä sulla? Isolaatti, melko hyvä laadukas Mannisen isolaatti ja sitten mä vedän tuota Vitarko Mannisen kamaa myöskin ja tuota BCAata ja E, onko se EAA vai EAA? Kyllä, EAA joo. Ja sä et tarvi sitä BCAata, jos sulla EAA on jo. Kyllä, mä laitan niitä molempia tuohon. No, et sä tarvi, mutta sama on se. Älä sinä nyt tuu tähän. No, et sä tarvi. Tässä leusin ja tarpeeksi. Mitä minä käytän. No joo, mutta se ei tarvitse turhaa. Sitten mä vielä käytän niinku, mä juon proteiinia, en sitä isolaattia, vaan tuota two-way Mannisen. Mä juon sitä niinku tota, ja että mä saan niinku proteiinia. Tuliko tarpeeksi mainoksia tuohon? Kyllä, Manninen. Jos ei sitä kaveria tota mainittu, se enää ikinä meidän podcastissa. En ole ikinä kohdannut kyseistä kaveria. No. Tota, ruma sana. Mulla on Vitarko ja sitä aminohapo treenissä. Ja ne on siinä. Eli siis ABCA? Ei vapaata minhapata mulla. Aha, okei. Okay. Mitä kaikkea sä laitat ja kuinka paljon? Intraa suoraan. Nyt on intraa ollut, mutta mä siirryn EAA-ahan nytten. Se on, paras on ihan suorat vapaat aminohapat, sitten on EAA, sitten on BCA, sitten on vasta niinku, ne on ne, mitkä on, joku niistä on pakolla. Karkea arvio, kuinka paljon sulla menee lisäravinteita kilomäärällisesti kuukaudessa? Ei hirveästi, pari kiloa. Se on tota kamaa, mikä on kevyttä ja menee vaan reeneissä. Vitarkoa menee 30 grammaa per treeni, niin ei sitä nyt kauheasti kulu. No mutta kyllä sä juot proteiiniakin. En juo. Et juo palkkaria? En. Mä syön kaikki. Okei. Mä en usko sillä niin lisäarvinteisiin, että mä nyt... Isolaatti nopeasti, se on niinku pilkottomaan, jos mä paljon se menee äkkiseltä. No en mä halua sen menevän välttämättä äkkiseltä. No ei sitten. Niin, mikä tää? Mä määrittelen tämä, että sä et halua äkkiä rikkoa niitä lihassoluja, tai korjata niitä lihassoluja.
Ei ne rikki enää siinä välipalalla ole. Mä estän sen pahimman katapolian sillä pre-workout juomalla ja sillä treeniä kanssa intrajuomalla. Syön ruokaa, mikä on tasaisesti imeytyvä. No, kerro. Uskotko myös statiinin blokkaajan? No, helvetin kalliita ja sitten, että ne, jotka väittää käyttävänsä, tuskin käyttää oikeat. Okei, okay, eli paskaa. Paskaa, joo. Tosi. Olet jotenkin 1000 euroa päivä. Kellä on varaa oikeasti? On olla Itä-Lähidän. No siellä on Rights Goo kysyy. Miten paljon Allu meinaa nyt kiristellä virallista diettiä? Allu, tämän vähän sössi tämän homman nyt tässä, täytyy myöntää. Mä söin oikeasti, oli laskevinani kalorit 3000 treenaamaton päivä ja 3500 treenattu päivä. Mutta sitten siinä kävi sellainen pikku kämmi, että mä olin laskenut ton Vitargon väärin, joten ne kalorit olikin sitten alhaisemmat. Ja sitten tuossa kävi vielä sellainen homma, että pari viikkoa tästä takaperin, niin mä söin melko huononlaisesti. Ja nyt sitten tämän Maikin boostaaman kalorilaskurin avulla nyt mä pidän kaloreita ylhäällä. Ja nyt ensimmäisen päivän jälkeen, kun mä söin tosiaan ne kalorit, mitä piti syödä, niin 1,4 kiloa nousi paino heti ensimmäisessä päivässä. Nyt tässä saattaa käydä niin, että mä joudun, että kun mä jään offille, tai nyt on enää 4 viikkoa niin kun, että settiä jäljellä, ja sitten mä jään offille, ja sitten täytyy oikeasti syödä aika nätisti, että läskiä ei kerry. Ja silloin saattaa kalorit olla oikeasti aika pienet siinä vaiheessa. I don't know. Mä katson kysyvästi tuonne toiseen nurkkaan. Se katsotaan sitten, kun sä oot mulle sen datan puolella, sä oot syönyt nyt. Mutta anyway, tosiaan, niin tällä hetkellä nyt pyritään sitten syömään tämä loppuaika ainakin sieltä 3200-3500. Kyllä, siihen kun stabiloidaan, se me tiedetään, mitä se tekee sulle. Niin. Veijari Kopla kysyy taas. 3 liikettä jaloille, mistä ette luopuisi mistään hinnasta. Hakky. Joo. Reiden ojennus. Ja mikä se on kolmas? Se on muuten paha sanoa, koska mun mielestä enempää ei tarvi periaatteessa. Mutta mä ottaisin kyllä siihen vielä, en luopuisi. Jos kokonaan pitäisi luopua, niin vapaatanon kyykystä. Mä en vapaata kyykkyä. Mä heittäisin heti sen hornan tulttiin. Mä en tykkää. Mä en tykkää liikkeestä ollenkaan. Mutta mä sanoisin, että hakki on, mäkin tykkään tehdä hakkia. Mä tykkään tosi paljon tehdä hakkeja. Se on ihan my favorite. Ja reiden ojennukset, joo, tosiaankin. Mutta kolmas liike onkin sitten sellainen, mitä en oikein osaa sanoa. En osaa sanoa kyllä. Ei tuu mieleen. Mä oon sen verran newbie täällä kehonrakennusalalla, että nämä on aika vaikeita kysymyksiä mulle. Nyt loppu kysymykset toistaiseksi. Okei, nythän me voidaan taas siitä ruveta jatkaa pippelijuttuja. Ei. Mihinkäs me mentäis tästä nyt tässä aasinsiltoja joka suuntaan? No nyt on oltu aika varovaisia näiden aasinsiltojen suhteen oikeasti, ettei hypätä näiden ihmisten varpaille, ketkä kuulemma he laittavat podcastin kiinni heti, kun ruvetaan puhumaan ejakulaatiosta, pimpeloraista tai märkästä, surisevasta, hörisevästä pillulaareista. No, mutta mehän ei kaikkea voida miellyttää. Ei voidakaan, mutta onhan me vähän aikaa on miellytetty nyt näitä henkilöitä ainakin tässä. No, nyt puhutaan sitten ihan muuta sitten, mistä me puhuttaisiin. Mä en oikein keksi aihettakaan päivän. Ootko tumputtanut tässä nyt sitten totta lähiaikoina? Olet tumputtanut, kyllä. Totta vitussa. Lentääkö kaarella vai tuleeko vain itse asiassa vähän suhasi? Itse asiassa vähän lipido heitti vaan volttia, että se on vähän matalammalla ollut, niin en mä siis mitenkään raivorunkana ole, mutta raivorunkana? Tuo oli mielenkiintoinen sana sinänsä. Mä en ole jaksanut lähteä säätä. Joo, mä ymmärrän. Sen takia mä kysynkin, että oot sä nyt päästänyt miehisiä paineita. Mä oon ihan rauhassa ottanut tässä ja mulla on uusia juttuja. Ootko tupruttanut lakanoille vai johonkin nessuun? Häh, mitä? Ootko tupruttanut lakanoille vai johonkin nessuun? No mitä, miksi mä lakanoisin? No en mä tiedä, mä ajattelin, että jos sä nyt niinku jossain aamusella ajattelin, että vittu mä nyt heitä hanskaa tässä. Ja no ei mulla tuu semmoseen spontaan, että lähdäpä runkata. Okei, onko se sit suunniteltu, että minäpäs vedän vähän romanttista musiikkia tästä päälle ei ja nessukka on tuohon viereen. Ja kyllähän sitä nyt paineet kasaantuu tietenkin niin, jossakin mutta mä just vaiheessa. Kysyin, että onko se nyt se tilanne sellainen, että vittu purkaudut lakanoilla, onko sulle esiliina kädessä, että no minäpä turkkaan sen tuohon nöllin päähän sitten. Kun no sovitaan tulee vaikka tämä lakanoille sitten, no niin, jos okay, sä kerran haluat. Niin. Tämä nyt tuli, kun vähän aika piti vänkää, mutta sieltä tuli sieltä. Minä en ole jaksanut sen koiran vaiheeseen lähteä. Mä olen nyt ihan rauhassa ollut tässä. Okay. Elämä on helpompaa sillä, eikä tule mitään sotkuista tehtyä. Paitsi lakanoihin. No
Mut mä muutuin aika paljon ihmisenä tossa tuossa viime vuoden aikana, niin mä haluan eri asioita nykyään. Ootko lähiaikoina sitten ejakuloinut pornon parissa vai? En ole katsonut. Eli pornon. Vittu, oot niin kova jätkä, että heität tuosta hansikkaaseen ilman mitään visuaalista efektiä. En minä katso pornoa, minä tarvitsen sitä. Mitä sä katsoit? Onko sun silmät kiinni? Mitä? Onko sun silmät kiinni, kun sä runkkaat? Tää nyt meni semmosen juttu, mistä ei tosiaan pitänyt puhua. No mutta sitten katsot pornoa, sulla on visuaalista efektiä siinä mukana, niin onko sulla silmät auki, katsot kattoa no vai? En mä en ussikka silmä kiinni. Eli sä tuijotat jotain valkoista seinää no, siinä? No vittu, ihan sama mitä mulle. Okei, okay. Vittu täytyy sanoa kova jätkä sinänsä, ettei tarvi minkäänlaista tuollaista kiihoketta. Oot sä niin ajatuksissa siinä, että... No kun tarpeeksi paineet tulee niin... Että... Mitä sä ajattelit, kun viimeis runkkasit? No sitä mä en kyllä sulle kerro. Ah, okei. Okay. Jos se jotenkin liittyy minuun, niin ei, mä liitys, haluat tietää no, millä tavalla. Onneksi ei nyt liity sinuun mitenkään, vaikka kuinka toivoisit. Mutta no, siis ehkä sellainen pieni toivon kipinä syttyy sisällä, niin lämpimään. En minä vittu tiedä. Kohan ylkyttää menemään. Se on vaan niin paljon helpompaa, että tämmöisessä tilanteessa jaksa ruveta vittu sohlaa. Sitten tulee kaiken näköistä vittu sää. En mä jaksa nyt sitä. Mä mennään vähän aikaa rauhassa. Joo, kyllä mä uskon sinua, että mennään vähän aikaa rauhassa. Ruikitaan pitkin lakanoita. Jaa, mikä seuraava päivän polttava puheenaihe? Ei, no, tämä tuli ensimmäisen mieleen, kun ollaan tuolleen niinku, tuossa kohtaa nyt niinku elämään. Niin, kun mä en runkkaile, eikä ole tarvettakaan runkkailla, niin tuli vaan mielenkiinnosta mieleen, että mitä, onko sulla silmät auki, kun sä et ole pornoa katso, niin onko sulla, niinku, mitä sä teet? Älä nyt ala fantaseamaan enempää. Hetkeksi kyllä tuli mieleen, mies kyljellään siinä valkoisilla lakanoilla. Katso hessua. No niin. Pitää sitä nähdä mihin tähtää. Kyllä nimenomaan. Pitkän matkan päähän. Ei niitä Armanin tyynylakanoiden päälle sentään. Tavoittelee tähtiin, niin pääsee lakanoihin. Kyllä, kyllä. Hei. Siitä lastusta oli äsken puhetta. Okei, paljonko se maksaa laittaa? 550 sanoi tänään, mä haveriselle soitin. Ja se lupasi siitä, se dynotetaan sitten myöskin. Ja se lupasi, että 350 tulisi niinku hevosvoimia. Paljon se nyt on? 278. Kestääkö se voimansiirto sitä lisäystä? Hevosvoimat kyllä varmastikin. Vääntö se sanoi, että vääntö on se, mikä tappaa. Laatikon. Siellä menee kytkitään, kun mun ei ole. Mutta se on niin kuin vääntö. Sanoi, että vääntöä sitten täytyy katsoa, että tarvitseeko se rajoittaa. Hän sanoi, että hän pystyy väännön nostamaan jopa 1000 newtonia. No, mutta se ei nyt oikeastaan. Se on dieselikone, siinä on kuin 700? Ei ole, 600, vähän, ehkä 600 newtonia vääntöä. Se sanoi, että nostetaan nyt sen lastun kanssa 8 hunttia varmaan. Niin. Se on varmaan, mitä se vielä kestää, mutta siltikin, jos vedät täys. Mä kiihdyttelen jos ei suuta se yhtään, niin kyllä se aikamoisen rasituksen heittää sinne. Mä kiihdyttelen hyvin harvoin kuitenkin. Niin kuin silleen, että oikeasti otan autosta irti. Mutta varmasti uskon, että se tulee olemaan toimiva ratkaisu tuossa pelissä. Mä tein tänään siihen huollon. Vainoin öljyt, kaikki suodattimet ja muutenkin tsekkasin kaikki jutut. Arvaa huvikses, paljon maksoi niin kuin materiaalit minulle yrittäjänä. Tuohon autoon tehdä huolto. No, täys yllättävän huolto. Paljon. Yllättävän paljon. Kyllä Audi ei ole, siis kun sanotaan, että Audi-huolto on kallis. Vitun öljyt S3. Se on kalleinta helvetin öljyä, mitä kyllä. Sä vittu sille autolle tehdään. Kyllä. Niin se on 300 € minne öljyvaihto. Joo, mutta niinku minulla, siis minähän saan alennusta kaikista noista materiaaleista. Mutta minulle, kella on tynnyreittään tuolla öljyä, niin minulle nuo materiaalit maksoivat, kaikki suodattimet ja öljyt ja kaikki noin, ne maksoi mulle yli 230 €. Niin, ja siihen pistetään tuntipalkka päälle, niin... Niin, mutta jos mä laitan siihen oman, niin kuin mitä mä otan varaosista, niin se on toi sama summa plus 40 niin. Pinnaa. Ja tästä voitte nyt kaikki nysväät siellä, jotka vittulette autojen huoltohinnoista. Siellä on ihmisiä, jotka tekee elantonsa sillä. Se maksaa sen takia sen verran. Ei joo, ne nyt huvikseen heitä silmaa. Osat on tosi kalliita tuo. Et sama huolo, jos mä olisin tehnyt Fiat Puntoa, ne osat oltaisiin saatu 40 €. Kyllä voi piltevaan mennä, mutta noita ei saakaan joka paikassa. Ei saa kyllä, oli kyllä. Ja sitten ei Tom esimerkiksi, niin kuin, okei mähän ei ikinä omia autoja, korjaa eikä tarvikkaan, mutta jos mä korjaan. Ei minä en, ei tarvitse no, jos tarvitsisi, niin kyllähän mä pistäisin valkuperäisosia.
Joo, se on ihan kannattavaa kyllä. Mm. Että en mä mene sekoittaa sinne Volkkarin kampiakseliin saatana. Ei, mutta se, että sä laitat sen muutama euro lisää siihen, niin sen osan elinikä on kuitenkin huomattavasti pitempi. Sä saat sillä muutamalla eurolla huomattavasti enemmän elinikää ja niin kuin katetta sille sun ostokselle kuin se tarvikeosalla, mikä oli sulla muutama euro halvempi. Annetaan esimerkki tämmöistä halvasta ja kalliista. Mä ostin tuon kämpän joskus vuosituhannen alussa. Ja tota, kuinka iso kämppä sulla on? 465. Mitä? 465? 46,5. Ja tota, suihkussa oli vanhan omistajan semmoinen suihkutelinen, mikä sen nurkassa, kolmion muotoinen. Tämä viittaa siihen Ikean ostokseen. Häh? Tämä viittaa siihen Ikean ostokseen, joo, mikä ruostui päivässä. Joo, se ei ollut ruostunut vuosissa. Ja mä ostin uuden, kun mä menin sohlaamaan sen ahtaampi. Niin, mä menin vittu hajottamaan sen. Haukut sä Ikea? Niin mä ostin Ikeasta uuden. Se oli yksi suihkukerta, se ruostui. Haukut mitä tekemistä semmoisella suihkutelineellä? Haukut sä Ikea? No en, vaan sitä tuotetta. Mitä tekoa semmoisella suihkutelineellä, joka ruostuu päivässä? Ootko ollut ikinä syömässä siellä? Olen syönyt pehmiksiä, 50 senttiä kappale. 5 euroa 10 kappaletta. Kyllä. Me käydään usein syömässä tyttärenne kanssa siellä. Joo, ne on kuin superpallot ne. Niin, mutta ne on hyviä. Lihapullot. Voi heittää seinään, tulee takaisin, ottaa suuhun. Ne on hyviä. Joo. Ja sieltä saa leikkeitäkin. Sieltä saa possuleikettä, sieltä saa kanarintaa, riisiä, ihan bodiruokaakin. Tiedätkö, kun mä menin ostaa sinne, niin sieltä niinku keittiötädit ne tuntee jo muuten, että aha, sulla kyllä. Ja kaikki Esa-Petterit on ronkkimassa samaa lodjua omilla lusikoillaan. Saat sieltä kaikki bakteerit ja muut. Saat hyvin ahdasnäköinen. Niin se on niin. Asiassa. En mä ahdas, se on niin. Mä kävin silloin sun vittu sun suosittelemassa mikä fucking nasty burger vittu ihan sontaa. Niin kattokaa mikä juntti ei pitää Nordi Burgeria. Ihan sontaa. A, palvelu kesti ihan vitun kauan. B, ruoka oli vittu sellainen kämäsen kökkönen. C, siinä oli S-Markkit, taisi olla siinä vieressä tai Alepa, niin mä kävin hakemaan sieltä sit lisää. Käsin tehtyjä burgereita, jotka paistetaan oikeasta lihasta, niin niiden, kun ne kestää tehdä pidempään, niin Allu sanoo, että se on paskapaikka. Se menee Mäkkiin, jos tulee valmis hamburgeri suurin saman piirtein seinästä. Klim, sieltä tuli seuraava asiakas, kiitos, olkaa hyvä. Joo, se, että sä et ymmärrä, että tarkoitat, että paikka on huono. Mä en tykännyt. Ei ollut, mä oon ehkä niin juntti punaniska, että se ei ollut mua varten. No kyllä, jos Mäkki on paremmin, kyllä sä vähän oot. Mä en osaa välttämättä arvostaa sit tolla tavalla laatua. Mä käytiin emänän kanssa syömässä sellaisessa, kun kirkkonimellä on Bistromat. Se on saanut ihan tällainen, ihan oikeasti niin kuin hyvä ravintola. Ja kun mä katsoin sitä menuta, niin siellä ei ollut mitään sellaista, mitä mä olisin halunnut. Mutta sitten siellä oli lasten menu, missä oli nakit ja ranskalaiset. Niin mä tilasin sieltä. Siellä oli, se oli liian hieno. Nauravat nakit. Joo, kun oli liian fiini ruokaa, tiedätkö? Niin mä en ole, kato, mä oon köyhästä perheestä. Mua ei ole totutettu tollaiseen. Mä olen hyvin tyytyväinen vähempääkin. Harmi vaan, että Suomessa ruoka on aika kallista. Toden totta. Paljon menee kuukaudessa safkaa ruokaa? Meskikö 5-600 euroa? Aika lailla samat. Joo. Ja kuitenkin syödään vaan niinku yksin. Niin ja sit semmoista. Kyllä toi on vaan kallista sillä on syödä loppuun. On, jos sä syöt puhtaasti laaturuokaa, niin se on kallista. Lihaa ja niinku riisejä. No ja lihahan se hinnan tekee, että mä otan 7% jauhelihaa ja sitä rotukarjaa tai sitten mikä se on se vähän rasvainen. Mä en syö sitä vittu punaista lihaa ollenkaan, tiedätkö? Mulla menee vatta sekaisin saman tien. Alkaa heti vittu varpusparot lentelee. No sit se mulle. Minkälaisia määriä sä syöt sitä? Mä syön 400 grammaa päivässä yhteensä. Joo vittu, niin lentelis varpasparvi, että joka suunnasta paskaa tulisi pitkin punttiin. No mä syön niitä ja sitten mä syön vähän rahkaa. Ja onko sulla mikä veriryhmä? En tiedä. Suo. En tiedä. Sä oot varmaan oo, kyllä. En tiedä. Lihansyöjät oo. Pystyy syömään tollasen. Mä oon sellainen kasvissyöjä hintelä ihminen luonnoltani. Aha, okei. Miten se on niin vitun vaikea usko? Miten toi niinku rimmaa hintelä ihminen Allan Jokinen? Paljon sä painaisit, jos et sä kävis salilla ollenkaan? Mä aloitin reenaan täysin, kun ikäisenä tämän pituisena painoin 57 kiloa. Uskoisit sä, että sä olisit about saman pituinen, vai olisit sä möhömaa juntti? Ei mä varmaan nyt siihen paino enää ikinä, vois mä yhtään siis liikkuisin, ja varmaan lihasmassa jäisi väkisinkin jonkun verran. Mutta sä olisit varmasti joku 65 kiloa. Kyllä mä varmaan joku 65 olisin. Niin, eli tosi sellainen hintelä, kapea-arteinen. Joo, aika sellainen pienet kämmenet, pienet no, joo, 41 jalka, joo. Kyllä. 41,5 joo vai 42? Aha, puolikas, anteeksi. Niin, totta, no, mainittakoon tämä puolikas tässä pitää kyllä. Mennä tolla puolikas sentti on tässäkin kohdassa mainittavan arvoinen. En mä muista mikä jenkkyys, onko 42 vai 41,5? En osaa sanoa. 42 taitaa olla. Kiinatko, tilatko ikinä ulkomailta vaatteita? Tilat. Melkein aina jos tilaa, niin kenki ulkomailta. Kenkiä? Supri, joo. Niitä ei tahdo saada Suomesta. Muita vaatteita? Mä saan aika paljon, mulla on sponssidiilejä. Ai niin, joo, saat tää. Kyllä, kyllä.
Mutta tota, kyllä mä ostan yleensä tilaan, no näitä lippiksiä, mutta tilaan ulkomailta. Lippiksi. Jenkistä. Se maa, minne sä et ikinä halua mennä, mutta silti kuitenkin haluat tilata. No en mä halua Kiinaankaan enää mennä, mutta kaikki Kiinassa tehdään. Niin siellä muuten tehdään melkein oikeasti, vaikka se myydään siellä Amerikan ihmemaassa, niin se kyllä myydään. Kyllä varmaan 60% maailman tuotteessa on made in China. Siellä on niin paljon halvempaa vaan. Työvoima halpaa sen takia. Niin kun jengi on niin vitusti, niin ei kylläkään tarvitse maksaa mitään. Aina joku tekee no halvempaa. Ei, mä katson just joku dokkari, miten ne, niillä on ongelmat, kun ne saa lapsen, niin on vitunmoista ongelmat, niin kun, että miten ne hoitaa niitä, niin siellä on semmoinen outo järjestelmä, miten ne tekee se. Mutta eikö siellä ole joku juttu, että siellä ei saa tehdä kuin vaan kaksi lasta? Ne muutti vähän sitä, että se oli liikaa, se oli 30 miljoonaa äijää enemmän kuin naisia. Joo. Niin se meni niin vähän ongelmasta, siellä oli vitusti yksinäisiä miehiä. Ja tota, se muutti sitä väestörakennetta liikaa, että ne alkoi olla, että menee 30 vuotta, niin ollaan kusessa. Eli toisin sanoen sitten, että sieltä ei pillua saatukaan ihan helposti. Siellä piti olla vähän spesiaalukkaa. Joo, ja se kyllä Kiina on, se on, mä en usko, että siellä parisuhteet hirveän kukoistavia sillä lailla on, että mä veikkaan, että siellä avioliiton instituutio on vaan semmoinen, että ollaan naimisiin ihan sama kenen kanssa tyyli. Joo, mä luulen. Ja se ei niin kuin näytä siltä, että se on rakkauden takia tai minkään, vaan se on semmoinen, että näin tekee, kaikki näin pitää tehdä, näin tehdään, ihan sama kuka se on. Ja siellä on, se dokkari oli karu, mitä se palkkoi kertoo ne tehdastyöntekijät, naiset, niin kun niillä on lapsi, niin se meni semmoinen hassus juttu, että niin kuin isovanhemmat, sen lapsen isovanhemmat hoisi sen lapsen aina. Kasvatti täysin, se no. nainen näki kerran vuodessa omia lapsia. Ja sen jälkeen, kun hän tekee lapsia, niin hänen, kun se lapsi saa lapsia, niin hän on se, joka näkee sen oman lapsensa lapsia koko ajan. Okei, okay, joo, ymmärrän. Joo, niillä ei ole aika. Hassu. Joo, ne tekee tyyliin 16-18 tuntisia duunipäiviä, että ne pystyy edes elämään. Ja ne ei koskaan ne lapsia. Aika järkyttävä. Se oli tosi pysäyttävä se dokkari. Että tästähän niin kuin, me päästäänkin ihan pienellä aasinsillalla seuraavaan aiheeseen. Kun näitä älämisälämeitä ja kaiken maailman urbaaniturbaaneita on tullut tänne Suomeen ja tänne niin kuin Pohjoismaihin, ja nehän tuo sen oman kulttuurinsa mukanaan tänne. Ja ei ole pitkä aika, kun mä luin jostain lehdestä, että täällä Suomessakin on siis tullut NS-pariskuntia, missä on vittu sellainen lapsivaimo, tiedätkö niillä urbaaniturbaaneilla. Ja ne sallii sen siellä niin kuin vittu siellä siitoshoitolassa, missä ne pitää niitä. Niin. Onko toi sun mielestä väärin? Vai onko se vaan minä? No ei se täällä ole oikein. No, me ollaan nyt täällä. No täällä. Mut ne sallii sen kuitenkin niin kuin siellä. Et siellä on se vittu 45-vuotias vittu karvamasu, ketä hässii sitä 12-vuotiaista tyttöä sillä elimellänsä vittu. No joo, mutta se on niiden kulttuuri. Me ei voida paheksua. Jos mun kulttuuri olisi paskantaa vittu keskelle Helsinkiä pyyhkimättä persettäni keskellä siinä Senaatin torilla, niin mä saan tehdä se. Saat tehdä omassa maassasi jo. No mutta nyt ei olla omassa maassa, vaan me ollaan tullut tänne. No ei ne täällä periaatteessa. Mun mielestä Suomen lain rajan sisällä pitää ottaa Suomen lakia täällä ja alaikäisen kanssa olla naimissa, piste. Mun mielestä toi, joo, mutta että mun mielestä nimenomaan toi pitäisi olla, ne pitäisi erottaa, ne lapset pitäisi ottaa vittuun no, sieltä. No totta kai se pitäisi olla niin, mutta eihän tää, siis tää systeemi on mennyt ihan vituis, niin ei ne uskalla tehdä sitä. Mutta minkä takia vittu hoivata tavallaan, siis tänne tulee avun tarpeessa olevia ihmisiä, mukamas avun tarpeessa olevia ihmisiä, ja sitten ne tuo, okei, ne tuo se oman kulttuurinsa tänne, mutta se täällä, se on laitonta, se on täysin, jos niiden kulttuurissa vittu morattaa ihmisiä niin kuin joka perjantai kello 6, 2 ihmistä, ja sitten tekee sen täällä, ja se on täällä laitonta. Se sallittaisi. Onhan tuo niin kuin ihan perseestä. Suomessa tulee ennemmin natiiveille ulkonaliikkumiskielto, kun asiaa tehdään mitään muutosta. No mutta tämä ei tavallaan kosketa millään tavalla niin kuin heidän yhteiskuntarakennettaan. Muuta kuin se, että tavallaan me voitaisiin suojella nyt sitä lapsiraukkaa kerrankin, kun se on tullut tänne vittu sivistyksen pariin, ja täällä on sivistyneet ihmisiä, niin voitaisiin ottaa se lapsiparka pois siitä vittu liitosta ja koittaa saada sille niin kuin hyvä oikea ei se elämä. Ei se toimi niin. Täällä käy niin, että jos nyt raiskaukset räjähtäisi eksponentaalisesti, tyyli olisi 100 raiskausta päivässä maahanmuuttajien toimesta, niin meillä tulisi kielto, että suomalaiset naiset ei saa liikkua enää ulkona. Ei tulisi niin. Ennemmin se, että ne vitu ulkomaalaiset. Niin, ennemmin kuin se, että ne pistäisi linnaa helvettiin karkotettaisiin pois. Täällä tulee ennemmin se, täällä on nyt jo poliisi tehnyt, 50 poliisia palkattiin viharikosten ja vihapuheen ehkäisemään. Vai onko syy päättäjissä? Joku painostaa Suomeen. Ei meidän päättäjät ole niin vitun uunoja. Mä veikkaan vahvasti, että EU sanoo Suomelle,
kulissien takana, jos te ette ota näitä, niin teidän lainat lähtee maksuun huomenna ja te menette konkurssiin. Te olette kusessa. Te ette merkitse, että seuraavassa hevon vitun mitään. Se on kyllä totta, kyllä varmasti. Joku painostaa, koska tämä on täysin järjen vastaisia toimia, mitä ne tekee. Nimenomaan. Ne tuhoaa tätä Suomea sisältäpäin todella kova vauhtia. Mä veikkaan, että me Suome pakotetaan. Kukaan ei voi, Niinistö ei voi sanoa, että tämä asia on sori, me ei voida sillä mitään. Meitä kiristetään tässä nyt. Mutta eikö se tavallaan se, niin kuin, kun tämä terroristijärjestö, niitä on erilaisia. No ISIS isoimpaa. No esimerkiksi, mutta mitä tahansa. Ne tuo sitä omaa uskontoansa väkisin ihmisille. No sehän on tarkoitus, kun haluaa levittää. Nyt me ollaan vähän niin kuin sellaisessa vaiheessa, että niitä ei tarvitse enää väkisin tuoda sitä. Ei, uskontoa. Kun ne rakentaa moskeja Helsingin. Niin, nimenomaan. Hmm. Et nyt ollaan, me ollaan rasisteja, kun jostain syystä meille ei opeteta vittu arabin kieltä kohta Suomen koulussa. Me ollaan rasisteja sen takia. Kyllä. Se alkaa tulee sitten, sekin opetetaan jo vittu pikkusille lapsille se, ja toinen mahdollinen uskonto alkaa jossain vaiheessa tulee. Ne sai sen niin kuin tavallaan sen jalkansa, tiedätkö, niin kuin työnnettyä jotain. Kyllä, mutta Enää ei tarvitse niin kuin verta vuodattaa, että ne sai jo sen, niin kuin, tiedätkö, tänne. Niin, ja varmaan aamunavasta ei tarvitse enää olla koulussa. No esimerkiksi, niin. Ja Maamme laulu ei lauleta, niin, ja Suvi Virta ei lauleta. Kyllä, nimenomaan kohta vittu. Niin, eikö se ole Leijona Rististä oli, että se on vittu, se on rasistinen, että ei tollaista. Joo, ei se Suomen lippu, jos sä et kantaa Suomen lippu kadulla, niin kytät tulee ottaa. Suomessa, Suomen lippu. Kuvailepa muutamalla sanalla, mitä tapahtuisi, jos pam, maailmassa tapahtuisi sellainen juttu, että tuolta tulisi entisiä veteraaneja, ketkä on tapellut Suomen itsenäisyyden puolesta. Ne olisi nuoria kolleja, ne tulisi katsoa tätä maailmanmenoa. Tulisiko sisällissota? Ne varmaan nauraisivat, että olette te vitu tyhmiä. En mä usko, että ne nauraisivat. Ne oli toiminnan miehiä. Ne, no, teki ne oli pako edes toiminnan miehiä. Ne oli, se oli pakko. Se oli semmoinen, että ihmiset saadaan puhaltaa ja toimiin yhdessä silloin, kun on vitun pakko. Joo, et mutta kaikki kuolee, ne, kaikki minkä ne on antanut sen kaiken eteen ja ne tulisi katsoa nyt sitä, mitä no, täällä se, on. Niin, nohan tämä kustuu aika tehokkaasti. Et, Ruotsin malli, kun mennään, niin se alkaa olla aika häirintynyt. Näet se uuden vuoden jutun? Ne painoivat ne maahanmuuttajat sinne rakettien kanssa. Mielettömät määrät rakettia ammuskeli ihan täysin holtittomasti niitä keskustassa, ihmisiä, autoja, kaikkea. Tosi kiva. Niin, ja me odotellaan vasta päivä, että niillä on kunnon aseet. Ja sitten ne ampuu niillä? Ne ampuu kyttiin. Mutta ajattelepa, että mitäs siis sitten, kun enää kukaan uskalla liikkuu ulkona? On niin kuin Mogadissu, saatana. Niin, kauppaan meet sillä lailla, että lähdetään, nyt pitää mennä päälle seiniä pitkin. Joo. Mut sekin, mehän ollaan tavallaan niin kuin NS-sivistynyt kansa verrattuna heihin. Ja kun me nyt tänne otettiin näitä ihmisiä, niin tavallaan olisiko ollut se kelata, että voi vittu, me voidaan tavallaan auttaa ihan oikeasti. Luoda sivistystä näihin ihmisiin ja ne pääsee, mitä sä katsot sitä koelautaa? Että painoinko mä tuosta joku napi? Mä ajattelin, että sä painat kohta napipohjaa. Allu nyt en. Vittu tää juttu vähän hiljaa. Ollaanhan me väärällä alueella, mutta ollaan nyt. Jos Supo lähettää terveisiä, niin sit me vasta hiljennetään. Supo, ne on kiire kattella, ettei kukaan puhu pahaa maahanmuuttajasta. Kyllä ne varmaan tätä kuuntelee. En usko. Jos me oltais niin vaikutusvaltainen media, niin kyllä mä luulen, että ollaan tullut jollain tavalla jo tullut esillekin sitten. Miksei me olla Suplassa? Sinne pitää tuottaa se matku sen sisään. Mehän tuotetaan tässä koko ajan. Ei, kun ei, se pitää tuottaa sen kautta. Ai Suplan kautta? Joo, mun mielestä se on semmoinen, että sinne ladattaisiin tällä ei matskua tässä nyt, vaan mun mielestä sun pitää niiden applikaatioita tuottaa jotenkin. Aha, okei. Okay. Mä veikkaan, joku juttu siinä oli, että se soi vaan niiden soittimella ja se on vähän tyhmä. Ai joo, okei. Okay. Se ei upotettavissa niin hyvin ja SoundCloudin uppo. Mä otin taas vuodeksi maksuen 100 euroa tästä, että voidaan pitää SoundCloudissa. On kyllä nyt kelepaa. Joo. Kuulepa Maikki. Tunti 22, pistetäänkö pakettiin? Nyt alkaa olla kyllä sellainen fiilis, että kato, minä näin emäntääni vilaukselta, kun se lähti 5.50 töihin. Ihan vilaukselta näin siinä kohtaa. Vilaukselta näin, kun kävi hakemassa reenikassin kotota. Oli muuten kiimasen näköinen nainen. Ja nyt kello on 8 ja saatan lyödä vähän lykkyä pyttyyn. Okei, viimeinen kysymys. Vaikuttaako Pakkiksen sponsorin vaihto mikä lisäravinteiden käyttöön merkkiin? Vaikuttaa merkkiin, ei käyttöön. Ahaa, ja mä pistän tänne. Nyt ytimäkäs vastaus. Kuuletaa podcasti loppui. Tähän vastattiin kaikki kysymyksiin reippaasti. Reippaasti. Mitä Allu sanoo? Allu sanoo kiitos kumarus, Allu kuittaa. Kiitos, kiitos. Tähän kohtaan kevyt outro. Sen light versio. Light, ei no calorie outro.
Kiitos, näkemiin. No se oli kyllä tosi, se oli light.